Aktivoiva-luento on yksi, mistä olen aika usein puhunut, mutta nyt en ehkä muutaman vuoteen, että se on vähän uusi asia. Ja sen tähden mä ajattelin, että lähdetään tuosta. Tässä tavoitteena mulla oli tänään, että ensin käydään vähän näitä aktivoivan luento-opetuksen, tai siinä taustalla on oikein se minkä tahansa opetuksen niin kuin aktivoinnin periaatteet. Ne on ne samat teoreettiset taustassa, sieltä löytyy ne käytetty kovin paljon. Sitten toinen mä ajattelin katsella sitten vähän niin kuin enemmän käytännönläheisesti, että minkälaisia keinoja nyt opettaja voi sitten tukea siellä luento-opetuksessa, niin sitä, mitkä perusraatteet, miten suunnitellaan hyvä luento. Mä esittelen muutamia käytännön esimerkkejä, että miten rakentaa omasta luennostaan niin, että se sisältää aktivoivia elementtejä ja sitten miten niitä voi soveltaa. Mutta tässä olisi niitä tavoitteita ja aiheita, ja vaikka ne on mulla täällä PowerPointilla niin sanotusti lineaarisessa järjestyksessä, niin ehkä en välttämättä mennä niitä aina ihan siinä järjestyksessä. Että PowerPoint on siitä hankala, että se ikään kuin pakottaa etenemään jossain tietyssä, ja sitten sä olet ajatellut ne järjestykset vähän sen mukaan, kun olet ajatellut, että ehkä tämä asia menisi nyt näin. Mutta ihan ensiksi. Tämä 1840 on minun Johan Wilhelm Snellmanin suosikkilainaukseni. Kuten te huomaatte, kysykää vain keneltä hyvänsä ylioppilalta, joka on ollut vuoden yliopistossa, mitä hyötyä luennoista on. Ja hän vastaa varmasti, että omin neuvoin voi tunnissa oppia yhtä paljon kuin 3 tunnin luennolla. Ja okei, no asiat on varmasti parempia kuin yli 150-160 vuotta, näin. Mutta ei. Tämä oli aika mielenkiintoinen teksti tähän. Yliopiston opettaja halusi kehittää omaa opetustaan, joten hän kuunteli äänitettä omasta luennostaan ja nukahti. Se oli sitten hänen tekstinsä otsikko, I fell asleep in my own next. Ja sitten kun mä oon ohjannut näitä praktikumeja ja meillä on yliopistopedagogiikassa opettajat, osa opettajista menee niin pitkälle, että he suorittaisi laajentavan praktikumin, ja mä oon ohjannut niitä laajentavia praktikumia, joissa he harjoittelee sitten koulu- ja aikuisoppilaitoksissa. Ja siellä sitten yksi opettaja katseli omaa luennostaan tekemääni videokoostetta, niin hän huomasi myöskin, että miten hänen oma äänensä oli unettavan tasainen. Ja siinä oli vähän nousuja, vähän laskuja. Sitten kun tuli vuorovaikutustilanne, niin siihen ääneen tuli vähän virettä. Ja sitten hän päätti tälle pitää jotain tehdä tai mitä hän voi tehdä sille, että hänelle selvästi hän, niin kun asian osaa hyvin ja kun muut kuuntelevat, niin oma ääni muuttuukin tasaiseksi. Siihen ääneen ei tule väriä. Sekin on yksi mielenkiintoinen asia, mikä luento-opetuksessa on, että ääni on luento-opetuksessa opettajan melkein tärkeimpiä työkaluja, jolloin hirveän hyvä on esimerkiksi juuri se, että juo vettä ennen kuin lähtee luennoimaan. Ja äänen huolto on sen tähden, että jos te joudutte paljon luennoimaan, niin kannattaa käydä läpi ja tutustua äänenhuoltotekniikoihin ja joihinkin sellaisiin harjoitteisiin, joilla saa sen äänensä toimimaan paremmin. Mutta sitten laitetaan teidät heti pohtimaan. Eli mitkä ovat sitten teidän mielestänne luentomuotoisen tai luento-opetuksen edut ja ongelmat tai haitat? Ja mä ajattelin, että jaetaan teidät niin kuin selkeästi tähän niin kuin kahtia, että tämä puoli sitten pohdiskelee niitä etuja ja tämä puoli pohdiskelee niitä ongelmia. Te voitte olla niin kuin pareittain, siinä se on helpompi kuin riveissä, ei oikeasti voi keskustella pareittain tai kolmittain. Niin vähän aikaa keskustelua, te kerätte niitä etuja, mitä kaikkea hyötyä on. Annetaan semmoinen reilu 5 minuuttia aikaa siihen löytää. Voit vähän vaikka kirjoita muistikin ja te taas sitten voitte vaikka pareittain tai kolmittain, mikä on sopiva. Ryhmäkokoonpano. On helpompi nostaa esiin sitä, mitä niistä kokee tärkeäksi, jos on kirjasta lukien. Ja myös se, että kirjalta ei tosiaan voi kysyä, jos tulee joku ongelma, mutta luennolla voi aina kysyä ja saada tarkennusta. Niin, eli se oli aika hyvä. Kirjalta ei voi kysyä. Kirjalta voi kysyä, mutta se ei ehkä vastaa. Kirjalta voi kysyä, mutta se ei ehkä vastaa. Että silloin niin kuin luento-opetuksessa on juuri se, ehkä se on niin kuin sen vuorovaikutuksen tai sen luennon, että luennolta voi kysyä. Ja sieltä, että se opetus selkeyttää, koska tässä suhteessa. Mitäs muita etuja hyvästä? Mitä hyviä puolia luento-opetuksessa on?
jotenkin siitä opettajan vastuusta ja niin kuin haasteellisuudesta, että jos on hyvä opettaja, niin se saa todella luennollakin motivoitua oppilaat niin, että ne haluaa tulla uudestaan ja oppia lisää aiheesta. Se tietysti toimii myöskin päinvastoin sitten, että voi myös karkottaa. Joo, mutta ette saanut sanoa, että tätä opettaja motivoi. Älä laita, että voi motivoida, vaan opettaja motivoi, koska opettaja voi motivoida tai innostaa. Eli se, ei nyt pohdita sitä, että onko se opettaja hyvä tai huono tai mitä se on, se opettaja, se opettaja hyvä. Niin kuin luento-opetuksen etu on se, että opettaja voi motivoida, innostaa. Meillä oli sitten ehkä tähän jatkona, että opettaja myös luennolla niin toimii mallina siitä tieteen alan asiantuntijasta ja jotenkin kun hän tulee aika niin kuin persoonana esiin sitten kun on esillä ja sitten niin siinä voin kuin rauhassa peilailla itseään, että haluanko mä olla tommonen tai haluanko mä ton alan asiantuntijaksi itse ja tämä mallivaikutus. Ja sitten me puhuttiin, että luennon etu on myös, että tullaan samaan tilaan toisten opiskelijoiden kanssa, samaan aikaan ja samaan tilaan. Ja että se luento on ehkä myös semmoista opiskelussa semmoista ajankäyttöä ja keskittymistä ryhdittävä hetki. Eli se sama tilan tuleminen tarkoittaa toisten opiskelijoiden kohtaaminen. Joo. Ja vuorovaikutus. Vaikutus on kyllä vähän huono. Sitten toisaalta aikataulutus on niin kuin aikataulu. Rytmi. Mä laitan sen nyt vähän lyhyesti tähän rytmi, koska se niin tavallaan opiskelijan näkökulmasta luennot ikään kuin rytmittää sitä opiskelua, kun verrattuna siihen, että lukee yksin kirjaa, niin siihen tulee sellainen selkeä tuki. Onko vielä jotakin? Jos ei, niin otetaan nyt ehdyn ja sitten otetaan täältä näitä haittapuolia. Mitäs ongelmia te löysitte tähän haittamassa? Joo, no yksi oli tämmöinen, että kaikki ei välttämättä. Niin, kaikki ei kuuntele. Ja se tarkoittaa sitä, että luennolla se tulee passiivisuus. Siis kun ei kuunnella. Ja ehkä sitten se, että ei tiedetä, että välttämättä ketkä kuuntelee, että se ei välttämättä tule esille. On vaikea tietää, että mikä. Oi, kyllä sen näkee. Silmät on kiinni, niin ne ei kuuntele. Se ei ihan välttämättä kyllä tiedä. Mutta se näkee semmoisessa. Sä näet siitä, kun katseet harhailee ja ne elää jossain muualla. Silmät kiinni ei ehkä kerro sitä, koska ihminen voi pistää silmät kiinni ja kuunnella. Mutta mä ehkä meiteltiin sitä, että se ei välttämättä tiedä, että mitä opiskelijat siitä saa irti. Niin, jos se on ehkä. Siinä on kuitenkin semmoinen tietty yksipuolisuus silloin. Ja isommilla luennolla ainakin monesti helposti voi käydä, että siellä syntyy vähän jotain aiheeseen liittymätöntä keskustelua siellä yleisössä. Joo, joo. Ja sitten joo, niin se keskustelu, eli aiheeseen liittymätön keskustelu. Eli sitten kun lähdetään aktivoimaan, niin sitten siihen tuleekin heti ongelma. Koska silloinhan ei tule tätä ongelmaa, kun ei aktivoi. Nyt pysyy yleensä sitten hiljaa. Sitten on vaan aiheeseen liittymätöntä ajattelu omassa päässä. Se on jo, että se ei merkitse, eivät kuuntele, ajattelevat omiaan, ei tiedä mitä ne ajattelee. Hyvin paljon se, että se on sitten yksisuuntainen vuorovaikutus, ettei se voisi olla se yksisuuntaisuus. Se on kuitenkin hyvin vahvasti usein yksisuuntainen, vaikka juuri yksisuuntainen vuorovaikutus. Mitäs muita huomioita? Saanko kommentoida vaikka joo. Niin kyllähän se ehkä tai että monessa tilanteessa myös tukee sitä, että opettaja, luennoitsija on asiantuntija, opiskelijat ei ole. Että niin. Se tukee sitä semmoista, niin kuin, että se tieto ja valta on jossain siellä katederilla ja ei opiskelijoilla tämä asetelma. Joo. Hei, tällaisia te löysitte, että siellä on joitakin asioita, kun mä olin tätä, laitetaan sitten, mitä mulla oli täällä ajatuksia. Mitä samoja asioita tulee innostaa, eli tämä oli tuolla. Tuore ajankohtainen tieto, eli opetus selkeyttää, kirjat ei voi kysyä, ajankohtaisuus. Tai tietysti opetus selkeyttää, eli ne laajat käsitejärjestelmät, niitä voi avata, välittää. Ehkä te ette ajatellut talousjuttua, mutta laaja kuulijakunta.
luento-opetushan on mahdollista, että se on ihan sama, kuunteleeko minua nyt 10 opiskelijaa vai kuunteleeko minua 10 000. Niin se sama luento voi välittyä, mutta tietysti se vuorovaikutus vähän se muuttuu, että siellä on 10 000 kuulia, niin ei voi samalla tavalla kysellä kuin 10 opiskelijan kohdalla voi kyllä paljon aktiivisempi vuorovaikutus. Ja silloin voi miettiä, onko se tässä enää luento, mitä minä nyt pidän teille, niin onko tämä luentoa vai keskustelua. Sitten asiantuntijan oma näkökulma teille tuli myöskin tuolta toimii mallina. Tässä näin. Sitten opiskelijoiden kohtaaminen, sitä minä en tullut ajatelleeksi siellä, se on ehkä näin. Mutta luento-opetuksessa on usein tuotu esille, että se on turvallinen tilanne opiskelijalle. Että opiskelija tuntee olevan siellä suuressa joukossa turvassa. Ja sitten siinä on tämä kuuntelemalla oppiminen, mikä on sitten haitta heti, että kaikki eivät kuuntele, teillä tulee esille. Eli vaikka siellä kuuntelemalla oppiminen on hyvä puoli, tavallaan voi keskittyä rauhassa kuuntelemaan, voi kysyä, niin sitten haitta on, että siihen tulee kuitenkin helposti se passiivisuus ja sitten se luennolla tuleva tieto unohtuu hyvin nopeasti. Ja sitten se, mitä, kun ei saa tietoa siitä, että mikä menee perille, niin se on myöskin ongelma, että luento-opetuksessa opettaja ei aina tiedä, että mitä ne opiskelijat ennalta tietävät. Mutta se on melkein kaiken opetuksen ongelma, että ei ole tietoa siitä, että mitä se... Ja silloin se luento-opetusta on toisinaan vaikea suunnata, kun siellä onkin hyvin niin eri tasosta joukkoa, jotka toiset tietää paljon jo aiheesta. Ja silloin voisi niin kuin luennolla mennä vähän syvemmällekin, mutta sitten siellä on aika suuri joukko, jotka ei vielä tiedä kuin ihan vähän, että mikä on sitten se taso, millä niin kuin etenee niitä asioita. Ja sitten te sanoit, että ei minulla on täällä, että oppimisongelmien havaitseminen vaikeaa, eli ei tietoa siitä, mikä meni perille. Ja sitten tällainen, että ehkä ei sovellu tähän soveltamiseen jäsentelyyn. Ja sitten mihin luento-opetus ei sovellu, joka sopii, johon se kirja sopii paremmin, on tämä yksityiskohtaisen tiedon välittäminen. Eli luennolla on niin kuin vaikeaa, varsinkin jos opettajasi tehdä niitä muistiinpanoja. Saanko kysyä? Joo. Mitä tuossa olet ajatellut, että ei sovi asenteihin tai arvoihin? No ehkä niin kuin se tulee siinä, että koska sitä ei pääse soveltamaan heti, koska asenteet eivät muutu siitä, että sä kuuntelette. Muutenhan jokainen vaan menet kojulta toiselle, niin sun asenteesi muuttuisi kojulta toiselle. Mutta sä et niin kuin tavallaan, vaikka sä luennoit siinä välität niitä tietoja, niin sä et välttämättä pysty vaikuttamaan. Se on tietysti, tietotavalla se voi kuulua tänne, että se liittyy hirveän paljon nyt siihen luennoitsijan persoonaan. Eli se luento itsessään ei ehkä välttämättä, koska siinä opiskelija ei pysty samalla niin kuin vielä soveltamaan ja näkemään, että ne asiat todella pitää paikkansa, niin silloin hänen asenteensa eivät myöskään muutu. Ja jos mä ajattelen yliopistopedagogisessa koulutuksessa, opettaja saattaa olla koko ajan hyvin vastahankaa, hän ei usko niitä teorioita pedagogisia juttuja, mitä me ollaan, mutta sitten hän lopulta päättää kokeilla, että no okei, mä kokeilen tuota yhtä menetelmää. Ja sitten hän saa yllätykseksi hirveän positiivista palautetta opiskelijoilta. Niin silloin, kun hän on soveltanut ja kokeillut ja saatua palautteen opiskelijoilta, niin sitten hän lähettää kiitoskirjeen peräkouluttajalle, että kiitos, että se olikin, piti paikkansa ja mä sain hyvää palautetta. Ja sitten hänen asenteensa muuttuu. Ja tätä se ehkä tarkoittaa sitä, että siinä luennon opetuksen tilanteessa useinkaan ne asenteet ei muutu. Mutta toki siinä on se hyvä saarnamiehen ongelma, että hyvä saarnamies saa ihmisten asenteet muuttumaan. Niin jos ajattelee niin kuin asenneteoriaa, että siinä on tiedollinen, taidollinen ja tunneaspekti, niin siihen tiedolliseen puoleen voi vaikuttaa. Ja voi olla, että se käynnistää sitten jotain, mutta se ei yksin riitä. Se ei yksin riitä välttämättä. Se on varmaan tuolla ollut mulla mielessä. Ja sen niin kuin arvot, että ihmiset ei kovin helposti muuteta meidän asenteita ja arvojamme. Ne on meillä hyvin pysyviä. Että tietoja me omaksutaan, mutta tietokin me torjutaan, jos se on vastoin meidän niin kuin omaa tietokäsitystämme. Niin me ei hyväksytä sitä tietoa. Me ollaan aina hyvin rajatusti sen, me nähdään vain se, mitä me halutaan nähdä. Ja me nähdään aina ne asiat vain, jotka meitä milloinkin kiinnostaa. Me ei nähdä sitten niitä asioita, jotka meitä ei kiinnosta. Et ehkä tähän nyt ihan tämä esimerkki, kun täällä on tuo vauva, niin vauvaperheet näkevät pieniä lapsia kaikkialla, mutta sitten kun sinulla on itselleen pieniä lapsia, niin sä et näe missään pieniä lapsia. Silloin kun mä tulin ensimmäisen kerran raskaaksi, niin mä huomasin, että maailma on täynnä odottavia äitejä. Sitä en mä ollut nähnyt. Eli tämä on esimerkkiä siitä, että miten me nähdään niitä asioita, jotka meille on ajankohtaisia. Ja me ei nähdä niitä. Siitä on olemassa ihan kivoja, voidaan kokeilla kaikenlaisia psykologisia testejä, joissa nähdään, että ihmiset näkevät sen, mitä he odottavat näkevänsä.
No nyt tulee hiukkasen sitä teoriaattista taustaa, että mikä niin kuin, tässä on, niin nämä on niin aktivoivan luennon tai aktivoivan opetuksen periaatteet. Nämä on samat esitetty tuolla, missä minun Kirsti Lonka on oikeasti aika paljon enemmän näistä puhunut. En ole niin Kirsti Lonkan ajatuksista koottu, mutta on siinä yhteisössä artikkelissa tullut kirjoitettua. Niin ensimmäinen on tämä, että miksi niitä käytetään erilaisia aktivoivia menetelmiä luennolla on, että meillä ihmisillä on erilaisia sisäisiä malleja, skeemoja, jotka ohjaa meidän ajatteluamme. Ja kognitiivinen muistitutkimus tunnisti näitä eri, tuotiin tämmöisiä skeemakäsitteitä, tuotiin sellaisia käsitteitä, löytyy myöskin sellaisia käsitteitä myöskin, kun mennään muistitutkimuksen puolelle, että miten ihmiset oppivat kuuntelemalla ja näkemällä. Joka tarkoittaa myöskin esimerkiksi sitä, että nyt kun minä puhun ja te luette täältä koko ajan tätä tekstiä, niin te olette itse asiassa aika ristiriitaisessa tilanteessa, koska teidän pitää lukea tätä tekstiä koko ajan ja sitten kuunnella, mitä minä puhun, niin teillä on niin kuin tämmöinen fonologinen luuppi tai mikä täällä menee, niin kuin te fonologin kuuloon perustuva muistin rakentuminen, mutta samaan aikaan tapahtuu näköön perustuva. Ja ne ei mene niin kuin, ne menee niin kuin tälle miksi boksin koko ajan, ja jompikumpi on aina päällä. Ja nyt jos opettaja, tämä tarkoittaa ihan yksinkertaisesti sitä, että silloin kun opettaja opettaa, niin jos hän ei huomioi sitä, että mitä opiskelijat aikaisemmin tietää, eikä hän huomioi sitä, että miten he niin kuin pystyvät seuraamaan sitä opetusta, se menee myöskin tähän oppimisprosessin puolelle. Hän esimerkiksi paukuttaa tuolla kalvollansa ihan hirvittävän määrän asiaa, kalvot ovat täynnä asiaa, ja sitten hän puhuu koko aika vielä eri asiaa kuin mitä on kalvoilla opetuksesta. Minkälaisia käsityksiä teillä on luento-opetuksesta? Minkälaista luento-opetusta te olette nähneet, kun te aloitte keskustelemaan, te aloitte poimia sieltä muistinne lokeroista niitä asioita ja muokkaamaan niitä, niin se alkoi niin kuin virittämään teitä. Ja sitten kun mä tein niitä tänne näin, niin se vähän niin kuin toi näkyväksi sitä, mitä te nyt muistatte tai ajattelette tästä asiasta. Ei sen aina tarvitse olla niin kuin, siis se kantautus opiskelijoiden niin kuin tiedosta, että heidän pitäisi muistaa ja osata tai sitä, vaan se on ylipäätänsä se, että virittää heidät nyt ajattelemaan tätä aihetta. Eli ne erilaiset kartoitukset juuri sen tähden siitä asiasta auttaa niin kuin tulemaan siihen asiaan, muistamaan, mitä mä nyt muistan tästä asiasta, mitä mä tiedän tästä asiasta, minkälaisia käsityksiä on. No sitten toinen on juuri tämä, että oppimisprosessin tukeminen. Eli luento-opetuksessa, kuten kaikessa opetuksessa, tulisi pystyä näkemään sen, että oppimisprosessi on konstruktivistista. Se ei tapahdu, että sillä, että asia kerrotaan ja se kuunnellaan, niin se olisi opittu. Vaan sehän rakentuu ihmisen mielessä, se liittyy siihen hänen aikaisempaan tietämyksensä. Hän muodostaa siitä käsitystänsä ja muokkaa sitä koko ajan, se on hyvin dynaamista. Ja sitten toinen on vielä, että meillä on nämä sosiokonstruktivistiset ja näkemys siitä, että oppiminen on itse asiassa hyvin vahvasti yhteisöllistä toimintaa. Ja sen tähden luennon alussa kannattaa aktivoida esimerkiksi keskusteluilla ottamalla yhteen, saamalla aikaista vuorovaikutusta, jotta syntyy niin kuin ajatuksia siitä, mitä on. Ja niihin liittyy myöskin silloin, niin kuin tämä luennon, kun halutaan tukea sitä oppimisprosessia, niin siihen liittyy myöskin, että mitkä on niin kuin ne luennon oppimistavoitteet, mitä sillä luennolla halutaan, että nyt opitaan. Ja silloin mä voisin esimerkiksi tässä vaiheessa kysyä nyt teiltä, että mitä te haluatte tästä kaksituntisesta oppia? Ihan lyhyesti. Mikä on teidän tärkein tavoitteenne? Tulitte tänne opiskelijoita oppimaan paremmin. Ja juuri sitten se, mikä niin kuin tavallaan hyvää niin kuuluu, tämä palautteen antaminen ja väärinymmärrysten haastaminen, mikä tuli tuolla näkyville myöskin se, että kun ongelma on luento-opetuksessa usein, että se on semmoista yksisuuntaista, niin se toisaalta aktivointiin kuuluu se, että pystytään aina välittömästi niin kuin tekemään asioita, keskustelemaan, selkeyttämään, tuomaan esille, että okei, tässä on joku väärinkäsitys. Mutta se tarkoittaa myöskin tietysti tässä, että siinä pitäisi pystyä luomaan semmoinen oppimiselle myönteinen ilmapiiri, missä ihmisillä on turvallista olla. Eli jos siellä luento-opetuksessa sitten on sellainen niin kuin turvaton olo, että ikään kuin siellä ei uskalla nostaa, heiluttaa kättänsä, ei uskalla niin kuin sanoa ja on ikään kuin osa sieltä suurta massaa ja miettii itseksensä, että ei mä nyt uskalla kysyä, niin silloinhan sitä ei tapahdu tätä väärinymmärryksen niin kuin selkeyttämistä,
koska ja useinhan se on myöskin ongelma, että kuinka mä uskallan kysyä, että jos mä niin en tiedä ihan varmasti, sitten menee kasvot menettää. Eli se opiskelijan puolella saattaa olla monia ongelmia. Ja juuri sen tähden sitten taas, koska opiskelijat saattaa tuntea epävarmuutta, että saattaa kokea niin kuin itsensä hyvinkin niin kuin hankalaksi siellä suuressa joukossa ja tuntuu vaikealle nostaa sitä ääntänsä sieltä esille, niin sitten erilaiset ryhmätehtävät tukee sitä opiskelijaa. Ne tuovat juuri sen, että kun te toitte esille, että luento-opetuksen etuna on toisten opiskelijan kohtaaminen, niin ne pienet ryhmätehtävät, parikeskustelut, ne auttaa nopeasti tutustumaan siihen lähellä oleviin vierustovereihin ja auttavat tuntemaan itsensä tutuksi siinä tilanteessa. Ja sitten toisaalta siellä voi sitten tehdä myöskin sellaisia tehtäviä, jos opiskelijat saa palautetta toisiltaan, tai siellä voi tehdä sellaisia tehtäviä, joissa opettaja sitten niin kuin laittaa taululle ja opiskelijat tekee ratkaisuja ja opettaja näyttää sitten sieltä luentotaululta sitä oikeaa ratkaisua ja opiskelijat voi verrata sitä omaa ratkaisuansa siihen oikeaan ratkaisuun. Eli siinä on sitten valtava määrä keinoja, millä voi sitten näitä tehdä, että siitä on vaan sitten oma mielikuvitus rajana, että niitä voi aina keksiä erilaisia keinoja. No sitten mulla on, kuten te huomaatte, mä olen tämmöinen kellofriikki, jos te aloitte tajuta tällä luennolla, mulla on aina tällaisia kellojuttuja. Sitten minulla on täällä minun oma kelloni, koska kun mä lähden siitä, että kun luento-opetusta suunnitellaan, niin luento-opetus on hyvin tiukasti aikasidonnainen opetus. Aika yleensäkin meidän länsimaissa meillä on aika tiukka tämä aikakäsitys, joten niin kuin siihen kuuluu tämä aikatauluttaminen, aikataulun miettiminen aina. Ja, mutta ennen kuin päästään aikataulua miettimään, niin pitäisi tietää, että mistä sitä luennoin. Mä käyn tuon aikataulun vielä tarkemmin, mutta ihan muistiksi, että jos lähtee niin kuin miettimään mitä tahansa aihetta, no nyt minulle esimerkiksi tämä oli sellainen luento, mistä mä olen puhunut aika usein, koska mä olen kouluttanut yliopistopedagogiikan kurssilla sitä, että miten aktivoi omaa opetustaan, niin se ei pelkästään luento-opetusta, vaan yleensä, että miten sijoittaa omalle kurssille erilaisia oppimistehtäviä, joiden avulla opiskelijat sitoutuu oppimaan. Mutta jos ajatellaan yksittäisen luennon suunnittelua tai kurssin, niin mutta ensin on aiheen valinta. Jos teillä tulee joku, mistä te teette, niin sillä pitäisi olla joku aihe, sillä voi ottaa työnimen. Sen jälkeen voi tehdä semmoisen vapaan assosiaation, eli kartoittaa, mitä aiheesta itse tietää, analysoi sitä otsikkoa, eli käy vähän sen läpi, että okei, minua on pyydetty nyt luennoimaan aiheesta aktivoiva luento. Mitä kaikkea mä tästä aiheesta tiedän, mitä minulle tulee mieleen, mitä minulla on. Ja tämä on näin. Sitten sen jälkeen voi alkaa hahmottelemaan luennon rakennetta, laatii siitä. Siinä on niin kuin vähän persoonallisuus, että kumpi on kivempaa, että haluaako mindmap-tyyppisesti hahmotella sitä aihetta vai onko semmoinen, että haluaa mieluummin tehdä sellaista selkeää listaa, että mitkä aiheet pitää käsitellä. Että siinä on erilaisia tapoja, mikä tuntuu mukavalle. Ja sitten jos on kokenut opettaja, jolla on jo paljon matskua, niin hän alkaa ensin omien aineistojen läpikäynnistä ja valinnasta. Jos on vähän semmoinen, jolle se asia on aika uusi, niin hän aloittaa tuosta kirjallisuudesta ja lukemisesta. Eli silloin kun mä olin niin kuin ihan aloittelin opettajana, niin sitten mä aloin käymään niin kuin aikaisempien opettajien matskuja läpi ja mä menin kirjastoon ja aloin lukea sieltä kirjastosta. Kirjastossa luin niitä aiheita ja mun omat ensimmäinen koulutussuunnittelu oli siellä 90-luvun alussa se luennon aihe, niin mulla oli sellainen tunne, että mä aina koko viikon valmistelin sitä maanantain luentoa. Ja mä juuri härituskin tiesin vähän enemmän kuin ne opiskelijat, jotka tuli kuuntelemaan minua, koska mä ehdin niin kuin juuri niin kuin oppia itse sen asian, kun mä luin sitä kirjallisuutta ja rakensin sitä luentoa. Että se vaatii niin kuin luennon valmistelun itse asiassa hirveän työlästä. Toki silloin, kun sä moneen kertaan luennot sen saman asian, sit kun sulla on se valmis luento, niin sit se niin kuin ikään kuin on helpompaa, kun sä voit ikään kuin tulla. Mutta siitä tulee sitten se luento-opetuksen yksi ongelma, että susta tulee semmoinen puuduttava, että sä alat mennä niin kuin rutiinilla. Mutta tämä lukeminen, kirjallisuus, eli tässä luento-opetuksen suunnittelussa ja valmistelussa on aika paljon työtä ennen kuin saa sen niin kuin ikään kuin kartoitettua sen aiheen ja rajattua sitten sen, mitä se voisi olla. Ja sitten alkaa sen luennon rakenteen ja niiden aktivoivien tehtävien suunnittelu. Ja sitten luentomateriaalin valmistelu, ei käytänkö kuvamateriaalia, mitä materiaalia käytän, minkälaisia havaintoesimerkkejä käytän. Se ei ole pelkästään, että teenkö PowerPoint-kalvot. Mähän voin tehdä pretsiesityksen, käytänkö pretsiesitystä PowerPoint-kalvoa tai käytänkö mitään kalvoja.
mä voin päättää, niin kun, että luentoni voi toimia aivan hyvin ilman kalvoja. Ja tässä mulla on ehkä sellainen periaate myöskin, että opetus pitäisi olla niin hyvin valmisteltu, että kun sähköt menee poikki, niin sä pystyt silti opettamaan. Paitsi tietysti tulee ihan pimeä, tämmöisiä pitäisi olla kynttilät paikalla. Mutta periaatteessa sä et saa olla, niin kun sulla pitäisi olla opetus ja luento-opetus niin valmisteltu, että okei, nyt ei mulla ole PowerPointteja, niin se PowerPoint ei olekaan nyt niin kuin semmoinen niin kuin Pauloi koiralle semmoinen, että sylki alkaa valua suusta, kun mä näen tuon PowerPointin seuraava. Tästähän tulee sitten niin kuin tämä puheenvirta ja toi PowerPoint tulee näkyville, niin se käynnistää musta seuraavan puheenvirran. Eli sehän voi vaikuttaa näinkin, jos on niin kuin ikään kuin niin sidoksissa siihen materiaaliinsa. Eli pitäisi pystyä niin kuin, toki kirjalliset, jotkut muistiinpanopaperit on silloin hyvä olla, että kannattaa ottaa itsellensä. Sitten kun on tehnyt PowerPointit, niin voi olla tällainen. Silloin kun itse eka kertaa luentoon, mä huomasin myöskin hirveän hyväksi on käyttää luennollansa mieluummin semmoisia mindmap-juttuja ja sitten mennä sitä. Koska silloin oli vielä ne semmoiset perinteiset kalvot, jolloin se jotenkin siirtyminen kalvolta toiselle oli jotenkin luontevampaa kuin nyt tämä PowerPoint kieltämättä niin kuin hiukan sitoo. Ja sitten on tämä luento, ja sen jälkeen ehdottoman tärkeää on miettiä, että miten aloittaa ja miten lopettaa. Että ne on niin kuin tärkeimmät, että kun mietitte nyt, että teillä on niin kuin luento, niin sitten teillä on niin kuin tämmöinen yksittäinen luento alkaa nyt hahmottua siitä, että mikä se voisi olla. Teillä olisi niin kuin sisällöt siinä, teillä olisi materiaalia, teillä olisi aineistoja, ja sitten on vähän mietitty, mitä aktivoivia tehtäviä siellä olisi, ja sitten mietitte aloituksen ja lopetuksen. Niin sitten. Vielä 10. kohta, tämä lisäsin ihan uutena. Tutustu luentotilaan ennalta, jos mahdollista. Ettei tule niin kuin yllätyksenä. Että kannattaa, niin kuin, se, koska se aina vähän vaikuttaa niin kuin siihen tilanteeseen, että minkälainen se tila on. Että jos olet miettinyt joitakin aktivoivia tehtäviä, mä käyn kohta katsotaan niitä tiloja, niin se aktivoivat tehtävät eivät ehkä toimikaan siinä tilassa. Koska se tila on sellainen, että siellä on pultatut penkit ja tämmöistä. Se ei onnistu. Kannattaa miettiä niin kuin sen tilan mukaan, että minkälaisia aktivoivia tehtäviä voi käyttää. Tämä on niin kuin tällainen periaatteessa sellainen, että tietää, että tässä voi niin kuin koko aika rakentaa sitä luento-opetusta, niin jotenkin näitä asioita noudattamalla niin siellä alkaa olla. Mutta nythän tässä on vasta se, että nyt olen niin kuin opettajana ja minulla on kaikki kasassa ja nyt minun pitäisi sitten tästä tehdä vielä sen luento. Koska se, että mulla on nyt kaikki kasassa ja mulla on rakennetaan jotain tehty, niin se ei auta, että mä menisin vielä pitää luentoa, vaan tarvitaan hiukan tarkempaa. No, tässä on nyt yksi esimerkki, että luennon otin Erika Löfströmin yliopistopedagogiikan luennolla ja hän rakensi luentonsa niin, että sitten hän teki sinne tällaisen kartasta, tällaisen. Ja silloin kun me tarvitaan sitä, että jos luennolla on niin kuin tämmöinen mind map, ja jos rakentaa luento-opetuksensa niin, että käyttää mieluummin niin kuin tämän tyyppistä, että aiheena on vertaisarviointi ryhmässä ja ryhmätyöskentelyssä. Sitten siellä ajattelee, että siellä olisi oppiminen ryhmässä, menetelmät, mitä ryhmässä, eli arviointimenetelmät, ryhmät tehtiin suurista, summatiivisen arvioinnin tai formatiivista palautetta, että ryhmä arvioi oppimista. Eli sellaisia teemoja, joita ajattelee, että käyttää siellä. Ja silloin tällaisen, tämä on niin kuin yksi tapa hahmottaa sitä, että mitä asioita voisi liittää. Miten käsittelee. Ja silloin kun on tällainen, niin sittenhän voi jopa niin kuin esimerkiksi luennolla käyttää tätä niin kuin pohjana, että tämä voi olla koko ajan niin kuin esillä. Asko Karjalaisen olen nähnyt, silloin 90-luvulla hän käytti usein, niin hänellä oli niin kuin tällaisia karttoja, ja sitten hän niin kuin puhui, niin sitten hän vain niin kuin siirtyi ja vaihteli, niin sitten tuli aina niin kuin se vaihto sieltä. Ja sitten koska ihmiset voivat kysyä, niin jos sen sijaan, että olin ajatellut edetä niin kuin täsmällisesti näin, niin sitten se meneekin niinku keskustelun mukaan, että ihmiset alkaa keskustelemaan tästä, niin silloin mennään sitä aihepiiriä läpi ja käsitellään sitä. Että se menee niinku vähän, silloin ei ole ihan hiukan niin tarkasti sanottu sitä, että miten ne asiat missä järjestyksessä ne mennään. No. Niin tuosta tulee mieleen, että se Pretsi-ohjelmahan on juuri, onko kukaan tutustunut siihen? Niin siinähän on just tämä mahdollisuus, ja silloin siinä, vaikka sen voi laittaa samalla lailla, niin kuin aikatauluttaa tai panna järjestykseen etukäteen, mutta sittenhän sitä voi vaihtaa. Tai sitten, että ei laita mitään järjestystä, vaan elä just tämän mukaan.
Ja siinä mielessä se on niin kuin visuaalinen, koska tämähän on kauhean visuaalinen. Ja sitten tuota klikkaamalla oppiminen ryhmässä ruvetaan käsittelemään sitä, niin näkyy se niin kuin tavallaan se koko kokonaisuus paremmin kuin tämmöisessä PowerPointissa. Joo. Et sen tähden pretsi on, mä joskus tykkään, että mitäs, mulla on myöskin pretsi, että se kokeilla siirtää tämä sama aineisto pretsiin, ehkä mä voisin tehdäkin sen seuraavaksi. Sitten se on siellä pretsissä, silloin voi siirtyä siellä. Mutta sitten mulla itse joskus tuntuu, että se, se pyörryttää, kun se zoomaa sinne ja tänne. Niissä on niin kuin aina hyviä puolia ja ongelmia, ja näissä kannattaa tunnustella itseänsä, että mikä on oma persoonallinen, mikä niin kuin itselle sopii. Että ei ole olemassa mitään sellaista niin kuin ehdottomasti soveltuvaa, vaan se jokaiselle sopii, jolle kyllä sopii vähän paremmin. Ja sitten myöskin siihen aiheeseen, luennon opetuksen aiheeseen niin kuin liittyen, että kun nyt katsotaan, niin otan tänne esimerkin toisenlaisesta tavasta hahmottaa, on tämmöinen käsitekattamallinnus. Mä teen tänne vaan niin kuin muutama, mutta jos ajatellaan, että aiheena on luento-opetuksessa on oppiminen, niin sitten siinä voi niin kuin ajatella, että siellä on niin kuin tämä oppiminen on se pääkäsite, mistä mä aion puhua. Tämä on nyt vähän liian laaja, mutta näin. Mutta sitten mä ajattelin, että oppimista tarkastella tarkkaavaisuuden havaitsemisen ja käsittelemisen kautta. Ja sitten mä lähden vielä, mitä tarkkaavaisuuteen kuuluu, että nyt oppimista tapahtuu, se pitää ottaa tarkkaavaisuuden heräämistä ja suuntautumista, havaitsemista pitää tapahtua tunnistamista ja sitä asioiden liittämistä ja käsittelemistä, niiden nimeämistä ja ymmärtämistä. Eli tämä ottaa sitten taas jollekin toiselle, että joskus tuntuu, että onkin parempi rakentaa ja lähteä sitä luento-opetusta mallintaan rakentaa niin, että mikä siellä on, mitkä siellä on niin ne pääkäsitteet tai pääteemat ja käsittelen niitä ja sitten rakennan niistä niin semmoisen hierarkkisen järjestyksen, jolloin ne tulee loogisesti esitettyä oikeassa järjestyksessä. Tässä täytyy vaan niin kuin miettiä, että minkä tyyppinen aihe on ja miten se tieto on siellä rakentunut ja miten sen tiedon haluaa niille opiskelijoille välittää, jotta he sen ymmärtää. Eli sillä on niin kuin merkitystä luento-opetuksessa aika paljon, että miten, missä järjestyksessä, miten esittää tai miten sen rakentaa. Ja erityyppisiin niin kuin aiheisiin soveltuu vähän erityyppiset tavat niin kuin jäsentää sitä aihetta, että miten se soveltuu parhaiten. Tämä on oikeasti tuolta lääketieteen puolelta semmoinen, missä on sitten taas ehkä tällainen niin kuin selkeästi sellainen lääketieteen puolelta aihe taas sitten, että sitä voi niin kuin täsmentää ja miettiä niitä asioitansa jo vähän kun lähestyy sitä luennon suunnittelua, niin rakentaa sen niin, että siinä luennossa on tämmöinen johdanto ja luentojen tavoitteet, sitten siellä on ensimmäinen aihe, toinen aihe, kolmas aihe, neljäs aihe ja yhteenveto. Ja sitten rakentelee sitten niin kuin jokaisen aiheen kohdalla aika selkeästi, että aloittaa siitä, että luennon tarkoitus, oppimistavoitteet, luo yleiskatsauksen, miten käsittelee aihetta ja sitten lähtee etenemään. Ja tässä on aika hyvin semmoisen, tähän liitetään. Sitten tulee jonkinlainen, niin kuin esimerkiksi ensimmäisessä aiheen kohdalla voisi ottaa heti siihen aktivoivan tehtävät, ennakkotietojen selvittäminen, nopea kysely tai muistiinpanoja tai jotain näitä. Keskustelee opiskelijoiden kanssa hetken. Sitten käsittelee aihetta, luennoi ehkä 10 minuuttia teoriaa, tuo sinne konkreettisia esimerkkejä ja sitten liittää siihen opiskelijoille liittyvän harjoituksen. Nythän voi olla, että tämä aihe on aika lyhyt, tai siis se aihe ei ole välttämättä laaja, vaan se on ehkä hyvinkin kumulatiivisesti kertyvä ja rakentaa tämän aiheen niin, että se etenee, että rakentuu toinen toistensa päälle. Ne aiheet on jotain sellaisia asioita, että ne aina tämän yhden aiheen oppimisen, tämän oppiminen jälkeen on mahdollista oppia tämän toinen. Eli tähän neljänteen aiheeseen ei voi mennä suoraan, koska se tieto on sillä tavalla rakentunut, että se neljäs aihe ei ole ymmärrettävissä ennen kuin opiskelija on syntynyt tietoperusta näistä aikaisemmista aiheista on käsitelty. Ja silloin se koko luento muodostaa hyvin, niin kuin on ajateltu etukäteen, että se on semmoinen hyvin kompakti rakenne. Ja nyt siinä on taas sellainen tieteenala tai sellainen aihealue, jota luennolla käsitellään, jotta sen täytyy rakentua hyvin selkeäksi kokonaisuudeksi. Et silloin kun taas on niin kuin vähän semmoinen vapaampi, missä mennään niin kuin vähän assosiatiivisesti ja keskustellen, niin silloin ehkä tuo mindmap-tyyppinen sopii hirveän hyvin ja on paljon keskustelua ja asiasta ei ole kovin selkeästi, niin kuin sitten voi olla hyvin monia eri käsityksiä. Ja sitten joskus taas toisinaan se tieto tai se asia, jota käsitellään, niin edellyttää, että opiskelijat eivät voi ymmärtää jotain aihetta ennen kuin he ovat saaneet jonkinlaisen käsityksen sitä aikaisemmasta.
Ja silloin se rakentuu sitten myöskin niin, että siihen voi rakentaa tämmöiset, että siinä on aina sitten sitä hahmottelua tai näin keskustelua, havainnollisten esimerkkien esittämistä, mahdollisesti teoriataustan luomista. Sitten taas verrataan ehkä edelliseen aiheeseen, täsmennetään sitä, että miten nämä rakentuu yhteensä. Ja sitten taas pieni harjoitustehtävä, kysymys. Se voi olla joku pari tehtävä, kysymys, harjoitus. Ja sitten siihen voi lisätä. Ja sitten ne menee, ja siihen riippuen kuinka paljon on käytettävissä aikaa, niin se rakentuu sen mukaan. Ja sitten lopuksi luennoja voi tehdä sitten näiden aiheiden yhteenvedon, nostaa esille ne pääkohdat ja vielä niin kuin täsmentää, että miten, eli ehkä kysyä vielä sieltä, miten opiskelijat on ymmärtänyt, ja sitten antaa vielä tämmöisen muistiinpano minuuttitehtävän. Koska sehän ehkä juuri siinä luennon haittana on, että se passivoi, koska se puhe jatkuu semmoisena monotonisena, samanlaisena, ja itse kunkin meidän ääni ei kauan pysy kauhean mielenkiintoisena, kun puhuu pitkään samasta aiheesta. Ja vaikka olisi kuinka kiinnostunut aiheesta, niin ne ajatukset lähtee harhailemaan. Muistiinpano minuutin avulla pystyy aina niin kuin hyvin nopeasti antaa opiskelijoille tilaisuuden vähän aikaa rauhoittua, keskittyä, muistaa miettimään. Ja sitten juuri sellainen kysymys, että mikä oli tärkeintä. Tietysti muistiinpano minuutissa voi sitten niin kuin suunnitella niin, että se kohdistuu myöskin nimenomaan siihen, että tuota nyt edellä mainitsemasti niin kuin aiheesta esimerkiksi vertaile kohtia A ja B. Eli miten mieltä olet, että se muistiinpano minuutti ei tarkoita välttämättä sitä, että mikä oli tärkeintä, vaan siihenhän voi liittää myöskin sellaisia kysymyksiä, joilla sitten opiskelija joutuu niin kuin miettimään. Se riippuu taas, mitä opettaa. No sitten mä sanoin, että mulla oli tämä aikataulubriikki edelleenkin. Eli mulla on täällä useampi malli luennon aikataulutuksesta. Jos tässä on 45 minuuttia, niin mä lähden siitä, että juuri siitä, että se on sitten minuutille suunnittele, kuinka kauan minulla menee aikaa siihen luennon aloitukseen, itseni esittelyyn, luennon tavoitteiden kirjoittamiseen, miten mä aion motivoida, kuinka kauan mä motivoin ihmiset kuuntelemaan, sitten kuinka kauan mä käsittelen esimerkiksi aihetta teoreettisella tasolla, laitanko sinne jonkun aktivointitehtävän, kuinka kauan se aika menee. Ja sitten on aika hyvä koko aika tehdä tuonne sitten summaaria siitä, että kuinka paljon aikaa siinä oikeasti on jo kulunut. Sitten pari keskustelua, no okei, se ei riitä, sillä pitää varata myöskin joku aika, kuinka kauan mä puran sitä, 7 minuuttia, 10 minuuttia, se vie aikaa. Sitten haluanko sen jälkeen sitten syventää, mitä on siellä tullut esille, niin sitten mä syvennän sitä aihetta. Ja sitten lopulta muistiinpano minuutti, joka ei tarkoita, että se on vain minuutti, vaan se voi olla 3 minuuttia tai 2 minuuttia tai aikaa siihen niin kuin luennon päättämiseen. Eli tässä on niin kuin mietitty se, että miten aloitan, tervehdin, sitten mietitty, että päätän luennon muistiinpano minuuttiin. Eli mä puhun siitä, että on tärkeää miettiä etukäteen, miten aloittaa, miten lopettaa. Ja kun te huomaatte, niin tällaisia 45 minuuttia ei hirveän montaa aktivoivaa tehtävää pysty upottamaan. Ja sen aktivoivan tehtävän täytyy miettiä, että miten se sopii nimenomaan tähän aiheeseen. Että se ei nyt voi olla sitä, että poriskaus nyt hetken aikaa tästä ja sitten katsotaan, mitä mennään. No sitten sitä voi vähän niin kuin miettiä myöskin sitä aikataulutusta, niin kuin lähteä rakentamaan, okei, voi laskea tänne niin kuin minuutteina, voi laittaa itselleen vähän täsmällisempää, että aloitus ja sitten sanoa, että mitä minä oikeasti teen, laittaa vähän kuvausta itselleen, mitä sisältöä siellä on. Ja sitten mitä tavoitteita, mä jatkan sitten, mitkä kalvot, materiaalit mä siinä näytän, piirränkö taululle vai käytänkö kalvoja ja mikä se aihe ja näin on. Sitten motivointi, eli annan heille vaikka videoklipin, tehtävän annon se videoklipin katsomiseen ja kerron, mikä siellä on se, miten heidän, jos antaa esimerkiksi videoklipin katsottavaksi, niin usein on hyvä antaa myöskin niin kuin joku tehtävänanto, että miksi sitä katsotaan, että älkää, että vaan katsoko, vaan katsokaa sieltä jotakin. Ja sitten sen jälkeen taas sitten motivointi jatkuu ja ne katselee sitä ja sitten taas kirjoitustehtävä. Ne saavat tehtävän nyt ratkaista sillä videolla esitetyn ongelmatilanteen ja sitten se etenee syventämisellä joko älytaululle, läpille, PowerPointille. Siinä on erilaisia välineitä, mitä voi käyttää tai valkotaululle tai mikä on käytössä. Ja sitten se taas jatkuu se luento. Eli sitä voi niin kuin rakentaa tällä tavalla. Aikataulutusta se tänne voi laittaa tietysti myöskin sen kumulatiivisen ajan, että näkee, että kuinka paljon on aikaa käytössä. Ja sitten vielä asia voi aikatauluttaa aina miettiä taas, että okei, täällä on lähteä tavoitteista, sitten miettii, mitkä ne sisällöt on, millä metodilla, mitä materiaalia, mitä muita on asioita on huomioitava, kuinka paljon alkaa. Tuossa on taas tämmöinen vähän niin kuin summittaisempi tuo, että siinä on ikään kuin vähän niin kuin semmoinen ahmottelee. Mutta jos
suosittelen, niin kun te voitte saatte nämä, että jos suosittelette, suunnittelette luentoa tai näin, niin luennon aikataulutus yhden kerran kunnolla. Sen jälkeen ei välttämättä tarvitse kaikkia luentojansa aina aikatauluttaa, mutta kun ensimmäiset luento-opetuksensa aikatauluttaa todella kunnolla, niin silloin alkaa syntyä omaan mieleen sisäinen aikarakenne siitä, että sä alat tiedostaa, kuinka kauan eri tehtävät vie. Ja sulla on niin kuin aika niin kuin sitten niin kuin varmoilla, sit se alkaa syntymään. Silloin sä pystyt niin kuin myöskin niin kuin varjoimaan siellä, että etukäteen suunnittelet tiukan tarkan aikataulun luennolle ja viet sitä läpi. Mutta sitten kun siihen tulee kokemusta ja sitten sä huomaat, että sen ryhmä niin kuin toimiikin vähän eri tavalla, ja se ei ollut niin kuin lennosta vaihtamaan tai ottamaan sinne jonkun jutun, niin sitten sä osaat jo ikään kuin arvioida, että okei, mä vaihdan nyt tätä mun luentosuunnitelmaa, niin tähän tuleekin tällainen juttu väliin, koska tämä ryhmäläistä alkoi kysyä tästä. Niin sitten sä tiedät, se sulla on niin kuin tuntumus siitä, että kuinka paljon aikaa tämä vaihto vie, paljon se on, ja sä pysyt edelleenkin aikataulussasi. Koska silloin, kun te olette varma, kuinka moni teistä on kuullut, että tuota aika ei riittänyt, että käsittele seuraavan kerran tämän asian sitten. Tämä on niin kuin siis yleisimpiä asioita on, että luennoitsija on ikään kuin pakannut sinne täyteen, hän ei ole miettinyt sitä aikaa ja sen tähden mä sanoin, että mä olen niin aikafriikki. No sitten mennään semmoiseen ajasta, kun aika on kauhean tärkeä ja se on niin kuin me ymmärrämme, että kohtuu lineaarisena sitä aikaa, niin sitten luento-opetuksen tila on myöskin tärkeä. Te huomaatte, että tässä olevan luento-opetuksen tila muodostaa vuorovaikutukselle erilaisen haasteen kuin tässä. Ja tässäkin se riippuu siitä, että liikutetaanko sitä, onko tämä opettajan paikka täällä keskellä vai onko se täällä reunassa. Ja sitten tietysti te voitte nyt havainnoida, koska mä voin piirtää kaikki, että onko tämä luento-opetuksen paikka, niin kuin onko tämä kuinkakin pitkä. Että onko niin kuin esimerkiksi äänen kuuluvuus täällä jo sitten, että se ei enää ääni kanna tuonne. Sitten on mielenkiintoisia, aikoina oli avoimen yliopiston tiloissa kivoja siinä, kun tässä oli niin kuin sellainen pylväs. Sitten oli osa opiskelijoita tuolla, tässä paikka. Niitä on aina tämmöisiä luentosaleja, missä on niitä pylväitä. Ja osa ihmisistä on siellä pylväiden takana. Ja sitten on niinku tällaisia, että sä oot niinku sitten, niinku, tää on niinku hyvin niinku tämmönen tällainen kapea huone, mutta se on tuolla siinä keskellä. Ja sitten se on niinku hyvin kapea huone. Ja sitten siellä on niinku toisen reunalla. Eli sen tähden mä sanoin, että kannattaa tutustua niihin tiloihin ja lähteä miettimään, että miten niissä tiloissa voi opiskelijoida esimerkiksi ryhmäyttää? Mä ajattelin, että semmoiset perus niin kuin rutiini on hyvä, että kuuluuko ääni ja näkyykö, että luennolle. Aina varmistaa sen jotenkin, että se on semmoinen, että koska joskus menee nolosti puoli tuntia, joku sanoo, että tänne ei muuten kuulu. Ja sitten harmittaa, ettei se sanonut sitä heti aluksi. Se on nyt ihan tosi, että tämä on pieni tila ja minun ääneni kuuluu sinne, mutta vähänkin niin kuin, ja sitten riippuu myöskin siitä, että nyt on kevät ja mä oon pikkusen tolle siitä pölylle allerginen, jotta mulla on vähän se niin kuin vaikeampaa olla kuin sitten ehkä syksyn ja talven aikaan ääni on myöskin vaihtelee siitä riippuen vähän niin kuin eri tavalla, että miltä tuntuu. Ja sen tähden niin kuin esimerkiksi mikrofonin käyttö on suotavaa, jos varsinkin niin kuin naisihmisille, joiden ääni on usein hennompi ja heikompi kuin miesihmisten. Eli käyttää mikrofonia. Että ei kannata yrittää puhua kovempaa kuin minä pystyn puhumaan, että te kaikki varmasti kuulette, koska kun minä puhun koko ajan näin kovan, niin ääneni ensin rasittuu ja sitten teistäkin se alkoi tuntua vähän kauhealle. Mutta jos on sellaisessa tilassa ja huomaa, että joutuu korottaa ääntänsä, se helposti nousee kivittäväksi naiselta. Eli sen tähden siihen tilaan kannattaa tutustua etukäteen, jolloin joutuu ymmärtämään, että hei, mä joudun käyttämään mikrofonia siinä tilassa. Kannattaa olla jotenkin sinut jo tuttu sen mikrofonin kanssa. Mutta nyt se, mikä mä ajattelin tästä tilossa, oli myöskin se ryhmä. Eli ne ryhmät kokee itsensä vähän erilaisiksi riippuen siitä, että miten jakaa. Ja nyt teillä oli esimerkiksi tässä tilassa oli ihan malli esimerkki siitä, että miten on vaikea tehdä teistä neljän ryhmiä. Paitsi sitten mä laittaisin niin vastapäätä keskustelemaan, mutta siis se pöytä on siinä välissä aika huono myöskin. Tässä tilassa pystyy jakamaan kahden tai kolmen ryhmiä, mutta ei pysty niin kuin hirveästi niin kuin saamaan hyvin. Mutta sitten tietysti tuolia voi pyytää kääntämään ja voi pyytää liikuttelemaan. Mutta te näette, että silloin kun on tämmöinen luentosali, niin silloin esimerkiksi täällä te pyytää opiskelijoita kääntymään niin kuin näin keskenään, niin sitten heistä tulee niin kuin semmoinen neljän ryhmä aika kivasti.
Mutta sitten tästä, täällä nämä reunoilla, nämä kaksi saattaa keskustella kivasti, mutta nämä on ainakin aika tyytymättömiä siitä. Ja sitten tässä tämmöinen kolmen ryhmäkin pystyy syntymään, koska se on vain niin variaatio tuosta neljän ryhmästä. No sitten täällä on taas esimerkiksi tällaisessa tilassa, niin täällä on taas yksi tuo ulkopuolelle, ettei oikein mahtunut ryhmään tai ei ollut näin. Ja sitten täällä voidaan ajatella, että saataisiko tuonne viiden ryhmään. Että voidaan niin miettiä, että pystyykö ne viiden ryhmään saadaan. Ne on vähän ongelmallista, tuleeko sitä viiden ryhmästä hyvä vai tuleeko sitä viiden ryhmästä huono. Että saako ne onnistumaan, ne rakentumaan ne ryhmät, miten ne ryhmät sitten rakentuu. Mutta niitä kannattaa myöskin miettiä. Eli nyt jos on miettinyt sitä ryhmätehtävää, niin silloin huomaa, että se luentosali on sellainen, että siellä tietynlaiset ryhmätehtävät eivät toimi. Ja silloin ei kannata niinku suunnitellakaan sellaisia. Täytyy miettiä myöskin sen tilan ehdoilla, että minkälaiset ryhmätehtävät toimii missäkin tilassa. Eli eri tiloissa toimii erilaiset ryhmätehtävät. Jos on niinku luentotila on semmoinen auditorio, niin se voi olla. Mä ajattelin tästä mennä näyttää teille hiukkasen. Mä laitoin tuota. Ja sitten mennään vähän tuonne vaikka keskustakampukseen. Ja sitten mennään Siltavuoren Liisaa, Minervaan. Ja sitten katsotaan vaikka tuolla on toi mun suosikki Inhokkini tuossa. Tässä on niin kuin tyypillinen luento-opetuksen tila, joka on todella surkea ja kamala. Ja se on ensinnäkin ikkunaton tila. Täällä on tässä yleensä remontin jäljiltä. Se on harmaa, se on valkoinen, sillä on niin kuin huono ilmanvaihto. Ja siellä on vilkkuvat valot täällä katossa, niin on aina takuvarmasti jokin näistä räpsyy. Et se on niin kuin, se on todella haasteellinen tila, että siinä ei ole mitään sellaista siinä tilassa, joka virittäisi niin kuin oppimiselle ja saisi niin kuin innostumaan ja miettimään, että opas oppiminen on kivaa, kun mä pääsen tänne näin. No sitten meillä on tuota se Minervatori, olette kuulleet tästä tilasta. Sitten siellä on tuota hyvin haaste, tämä on entiseen kirjaston tilaan, kirjaston lukusalitilaan tai lukutilaan on tämä, mikä siellä on lehtihyllyjen tilaa tehty. Ja siellä on just mielenkiintoista, siellä on, niin kuin, mulla on nyt tuota Mikael Kivelä tekee väitöskirjan mun ohjauksessani tästä, että miten nämä tilat toimivat opetuksessa tarkoituksessa. Mutta tämä Minerva on nyt suunniteltu, että siellä on näitä erilaisissa lasiseinien erottamana on niin pienempiä huoneita ja sitten keskellä on suuri tori. Ja sitten täällä voidaan nopeasti muodostaa erilaisia ryhmiä. Ja sitten tänne voidaan niin käyttää flingan avulla heitellä luennon aikana kysymyksiä, että opettaja voi ottaa sitten myöhemmin. Eli siinä on paljon sitä. Ja sitten siellä on myöskin täällä tämmöinen pönttö, pöllönpesä tai mikä se on, niin sitten siellä on yksi tekninen avustaja, joka sitten voi saattaa auttaa opettajaa sitten niissä näissä. Niin tämä on taas sitten niin kuin avara, valossa kuuluva. Toisaalta siellä ollaan niin kuin kaikkien nähtävillä ja se on taas hyvin niin kuin erilainen tila. Sitten kun tähän tilaan menee opettamaan ja sulla onkin vain 20 opiskelijaa, niin se tuntuu, kun sä hukkuisit sinne tilaan, koska sitten niillä ihmisillä on taipuus mennä kuitenkin tänne reunoille ja kauas, eikä tulla lähelle. Eli sitten se pieni joukko hukkuu ja sitten sä huomaat, että se on ihan väärä tila, tai siis se tila on tosi huono. Eli ne tilat on myöskin joskus sellaisia, että ne on niin kuin tosi hankalia ja ne eivät ole. Ja se, mikä meillä on mielenkiintoinen havainto tästä tilasta, että sitten kun tätä tilaa niin laitetaan johonkin järjestykseen, niin se yleensä tuppaa olla siinä järjestyksessä, mihin se on jätetty ja kukaan ei sitä tilaa sitten siirtele kuitenkaan siihen järjestykseen, mikä opetuksen kannalta olisi hyvä. Ja siihen taas syynä on se, että vahtimestarit eivät tee muuta kuin palkallisesti töitä ja silloin kun on maksava asiakas, joka tilaa yliopiston ulkopuolelta sen tilan, niin sitten he tekevät sille töitä, mutta sitten eivät tee. Kun on yliopiston opettaja opettaa, yliopiston opettaja pitää mennä etukäteen siirtämään kaikki siihen asentoon järjestykseen. Ja kannattaa käydä vaikka katsomassa, kun te menette opettamaan niin etukäteen niitä tiloja ja miettimään, miltä se tila näyttää. Onko siellä ikkunaa, saako sen ikkunan auki ja kaikkia muita asioita, mitä voi olla. Näin. Ihan siihen sitten, kun se luento on nyt sitten valmisteltu, meillä on matskut, meillä on aikataulut, kaikki on hallussa, nyt se luento alkaa. Niin se, että tuntee pientä jännitystä ennen luentoa, se on vaan positiivista. Se on itse asiassa hirveän hyvä. Et se tietää, että sä oot niinku valmistautunut siihen. Et jos sulla ei ole pientä jännitystä, niin et ole valmistautunut. Et aina tuntuu semmoinen omassa äänessä pieni värinä tai tuntuu, että pikkusen vähän jännittää, että mitenhän tämä nyt lähtee menemään.
juuri sen tähden, että pitää miettiä etukäteen se aloitus. Sitten tämä, että katsele kuulijoita, katse kontaktia, kuuntele heitä, selvittele asioita, tarkkaile heitä luennon aikana. Että hyvin niin kuin tavallinen yliopisto-opettajan tapaan puhua näin, että tässä jännitys ennen luentoa, positiivinen voimavara, mieti etukäteen. Ja sitten mä aina sanon, että älä anna kenenkään puukottaa selkääsi. Eli älä käännä selkää yleisölle. Se on hyvin yleinen tapa. Se johtuu jotenkin, että ihmisistä on kiva. Sitten vielä ehkä karttakeppi tulee siihen. Ja joihinkin asioihin se on. Mutta se on ihan perussääntö. Että joskus voit kääntää, mutta älä liikaa käännä. Ja sitten toinen on se, että nyt tässä tilassa ei ole, mutta mä olen hyvin usein nähnyt opettajia puhuvan näin, että sitten hän puhuu tähän suuntaan. Joka on myöskin mielenkiintoinen. Eli että sitten ikään kuin haluaa pois tuntea itsensä epämukavaksi tai sitten vajoa niin ajatuksinsa, joten hän puhuu jonnekin muualle. Tai sitten hän puhuu kalvollensa seinälle. Eli eikä pidä kiinni aikataulustansa. Että se luennon toteutuksessa on niin kuin joitakin tällaisia perusasioita, jotka ehkä tulee. Sitten se motivaatio tulee sillä, että tämä tauko, nyt me pidettiin muistiinpano minuuttia, käsiteltiin, annetaan luettavaa. Tehdään kaikenlaisia semmoisia pieniä asioita, joiden avulla saadaan siihen luentoon niitä sellaisia taukohetkiä. Että siinä mielessä uusi tekniikka tulee ja se on aika hyvä. Mutta kannattaa niin kuin miettiä sitä tekniikkaa myöskin, että toimiiko se, että ei ihan heti ole harhailukäyttöä. Tällaiset kädennostot, miltä tuntuu, näin pienessä joukossa ei ole ehkä ihan hirveän järkevää. Mä en tiedä, joskus se voi olla. Mutta siinä tulee vähän semmoinen suosion kalastelun maku, että niin, onko teistä kivaa? Ei, kaikki kädet ylös. Nyt on kauhean kiva. Semmoiset, mutta ehkä vähän semmoinen niin kuin, joku muu kuin, että onko kivaa, voisi kysyä. Ja sitten tämmöiset pienimuotoiset testit, niitä voi olla siellä. No sitten tämä PowerPointin saamuttaminen, tuolla olisi tuo kapula, se on vähän kaukana, sen saamuttaminen hetkeksi. Ja sitten saamutettaisiin hetkeksi se, niin nähdään mikä vaikutus syntyy sitten. No. Niitä tilat muuttuu, kun sieltä häviää, että olette koko ajan tuijottaneet jotenkin hypnoottisesti tuota. Mä luulen, että olette tuijottaneet enemmän tuota kuin minua. Nyt mä pääsin niin kuin keskipisteeseen. Miltä tuntuu, kun kuva häviää? Huomaatteko te? Mä voin jatkaa edelleenkin asiaa, koska se on tietysti tuossa minulla, mutta se kuva häviää teiltä. Siis ainakin vähän rauhoittaa, siis se kognitiivinen kuormitus väheni. Ja on ehkä helpompi keskittyä sinne kuuntelemaan. Niin. Ja nyt kun te olette kokeneet tuota kognitiivista kuormitusta, ja sitten se vielä kun se tulee niin kuin valo, ja se rasittaa silmiä, niin kun se on semmoinen, näin, niin se on vielä, kun se hehkuu tuolta voinaan, niin se rasittaa itse asiassa silmiä. Ja kuitenkin koko ajan tuntuu, että pitää katsoa sitä, koska se on siellä. Koska silmät hakeutuu katsomaan sitä. Ja sitten yhdellä lukemallahan te olette nähneet, mitä siellä on, mutta silti te katsotte sitä koko ajan. Ja nämä on usein sellaisia asioita, jotka niin kuin vaikuttavat, että ne aina tulla huomanneeksi. Että sitten vähän niin kuin niitä kannattaa niin kuin esimerkiksi niin kuin käyttää sitä, että uskaltaa laittaa tuon aina välillä pois ja sitten taas välillä päälle. Ja sitten taas pois ja taas päälle, niin sinne tulee, silmät saa levätä. Ja silloin esimerkiksi tuon muistiinpanon minuutin ajaksi mä olisin voinut laittaa esimerkiksi pois sen ja taas näin. Ja nyt me voidaan ajatella, että kun te tulitte täällä, niin teillä oli useimmilla aika korkea vireystaso, mutta sitten kun te olette täällä, nyt te tuossa saitte tuolta kahvia, niin teillä tähän tuli sellainen tauko. Niin siinä tällaisessa asiassa on myöskin niin, että kun sinne tulee lepo tai virke tai aktivointi, niin se tarkoittaa vääjäämättä myöskin sitä, että se vireystaso taas hetkelliseksi nousee. Eli mikä tahansa tilanne, mihin tullaan, niin siinä on, niin tunnistetaan se, että kun ollaan tällaisessa luento-opetustilanteessa, niin vaikka silloin on aika aktiivisia, kun ollaan liikuttu ja näin, mutta kun sitten istutaan ja kuunnellaan, niin se vireystaso vaan alkaa laskemaan. Ja sen tähden, että sitten ei tule mitään muuta kuin sen, että se sellainen niin kuin teoreettinen tausta, että se vaan se fyysinen olotila saadaan taas, annetaan sinne jotain lepoa, annetaan virikettä, aktivoidaan, käytetään aktivoiva pari keskustelu, otetaan kahvit, käydään vähän kävelyllä, pidetään 5 minuutin tauko, riippuu milloin missäkin on, ja sitten sit se vireystaso taas nousee.
ja sitten taas se jatkuu. Ja silloin niin kuin tavallaan voidaan ajatella, ja tämä aika, missä se videotaso laskee, se on noin 10-15 minuuttia ihmisillä. Noin 10-15 minuuttia ihminen pystyy aktiivisesti keskittyä ja kuuntelee jotain asiaa. Paitsi tietysti, jos on Esa Saarinen, mutta jos ei kuvittele olevansa Esa Saarinen, niin sitten joutuu käyttämään näitä videostasen juttuja. Näitä. Mutta jos ei ole niin tämmöinen karismaattinen loistava, niin sitten on ihan tämmöinen perustavallinen yliopiston opettaja, niin sitten niin voi miettiä, että siihen täytyy nyt rakentaa jotain tällaisia. No nyt tämä lepo, virike, aktivointi, niin se voi olla niin kuin juuri silloin, niin kuin rytmin vaihdos tai joku muu. Että sehän voi olla, että sä vaihdat niin kuin siellä sitä pelkästään sitä rytmiä. Että se on puheesrytmi, aiheen käsittely. Että se, ja tässä tapahtuu, niin sä käsittelet juuri sen tähden, sä aikataulutat sitä luentoasi, että sulla on niin kuin joku 10-15 minuuttia tiettyä asiaa tai 20 minuuttia. Sitten tulee niin kuin vaikka vaan aiheen vaihto, niin se virjastaso alkaa nousee, koska tulee uusi asia. Jos siihen ei mahdu hirveästi niin kuin lepoa ja virkettä, mutta pelkästään aiheenvaihdollakin sen pystyy toisinaan saamaan, siihen se virjastaso niin kuin tulee. Mutta te katsotte sitä yhtä malliluentosarjaa, missä oli aika rakennettu, että aihe, teoria, konkreettinen esimerkki, että opiskelijoiden tehtävä, sitten taas seuraava aihe ja käsittely, niin siihen tulee juuri semmoinen, että siihen tulee niin kuin rakennettu, että aina opiskelijoiden välillä on aktiivista tekemistä, jolloin sitten sen tekemisen jälkeen he ovat taas vireämpiä. No nyt me alan, minkälaisia erilaisia aktivoivia työtehtäviä sitten meillä on käyttää. Alkukoe on mulla yksi niin kuin suosikkeja, niin jos silloin mitä tahansa opetustansa suunnittelee, niin jos on iso kurssi, niin ennen kurssia kannattaa lähettää opiskelijoille, jos se on mahdollista, kysymyksiä, mitä he odottaa, tai laittaa heidät siellä kurssin alussa vastaamaan muutamaan kysymykseen, mitä he tietää ja kerää itsellensä sieltä. Se saattaa heistä tuntua vähän pelottavalta, jos he kokee sen tentin luontoisena, mutta se voi tehdä ihan asman miellyttävästi. Mutta se auttaa kartoittamaan. Mä tein aikoinaan kvantitatiivisia tutkimusmenetelmiä, kun opetin, niin mä kokeilin juuri sit siinä niin kun kurssin alussa. Siinä ei ollut mahdollista lähettää etukäteen mitään, niin aloitin sen luennon sillä, että pyysin heitä vastaamaan ja kirjoittamaan, mitä kaikkea he tiesivät jo kvantitatiivisista tutkimusmenetelmistä. Sieltä ei kovin paljon löytynyt sitten tietoa, että se auttoi sitten miettimään, että tässä lähdetään ihan perusteista. Mutta se oli hirveän hyvä, koska mä kävin sen kartoituksen ja tiesin, että niillä todellakin oli hyvin hämärät käsitykset kaikesta tilastollisesta päättelystä ja kaikesta näistä, että kovin montaa asiaa ei ollut mieleen suurella joukolla karttunut. Tai sitten jos mä olisin sitten saanut vastaukseksi sieltä, että siellä olikin aika hyvät, niin sitten olisin voinut, niin kuin, että silloin mä läksin niin kuin heti sen jälkeen suuntaan sen luento, sen loppuun osan kurssia, niin vähän niin kuin miettimään, että sinne täytyykin tuoda enemmän perusasiaa, sinne täytyy tuoda konkreettisempia esimerkkejä. Että se alkukoe on yleensä hirveän hyvä, varsinkin avoimen yliopiston puolella, kun teillä on useimmiten hyvin niin kuin heterogeeninen se joukko, niin on hyvä vähän saada selville, että mitä ne oikeasti osaa jo tästä aiheesta. Ja teillä voi olla esimerkiksi juuri se, että teillä on niitä, jotka osaa jo tästä aiheesta todella paljon, ja sitten niitä, jotka ei tiedä yhtään mitään. Se variaatio on aika suurempi kuin yliopiston perusopiskelijoilla saattaa olla, että se on vähän pienempi. No sitten erilaiset aktivoivat kirjoitustehtävät, ennakkotietojen kartoitukseen kuuluu opiskelijoiden tavoitteiden kartoitus, aihetta koskevan asian syöntä. Se voi olla mikä tahansa erilainen kirjoitustehtävä, se on muistiinpano minuuttitehtävä, tai tämmöinen aktivoiva kirjoitustehtävä. Se voi olla kirjoitustehtävä, jossa antaa aiheen, että kirjoittakaa lyhyesti seuraavasta aiheesta, kirjoittakaa puolen sivun pieni essee tai pohdinta itsellenne tästä aiheesta. Se voi olla hyvin monenlaisia, siihen voi liittää. Mutta aina ne niin kuin tavallaan auttaa opiskelijaa sitten niin kuin paneutumaan itse siihen asiaan. Sitten ennakkojäsentäjien käytöt, eli erilaiset mielekartat, jäsennykset, kaaviot, niin kuin tuo mindmapit oli tuolla. Eli kaikki tällaiset rakenteet, niitä voi, ne auttaa tunnistamaan, miten se, ja sitten keskustelu opiskelijoiden kanssa siitä mahdollisesta kartasta tai muusta, että mitä asioita sieltä kartasta tiedetään ja miten se on, ja näin auttaa heitä niin kuin ymmärtämään asioita paremmin. No sitten ne oli vähän niin kuin yksilötehtäviä, ja yksilötehtävien lisäksi on sitten näitä
erilaisia ryhmätehtäviä. Eli ehkä yleisin ja suosituinta tämmöinen vierustoverikeskustelu tai parikeskustelu, eli laittaa ihmiset, jotka istuvat vierekkäin sattumoisin keskustelemaan keskenään. Nyt mä kysyisin, että mitähän hyviä puolia siinä parikeskustelussa on? Miksi se parikeskustelu on niin suosittua? Se on luennoille helppo. Kyllä, se on helppo. Se on helpompi, kaikista helpoin organisoida, koska riippumatta tilassa ja aina yleensä kaksi ihmistä istuu aika kivasti. Paitsi sitten siellä on niitä, jotka istuu yksiksensä, jotka joutuu sitten, istuu ehkä kolmen penkkirivin päässä muista, jotka joutuu sitten raahautuu sieltä. Ja kävin seuraavassa matematiikan opetusta, niin mä huomasin, että siellä jotkut menivät opiskelijat hyvinkin kauas toisistaan. Eli sitten joutuu niin kuin ikävästi heitä niin kuin hätyttelemään ja siirtymään lähemmäs toisia. Eli se on helppo. Miksi muist? Miksi vierustoverikeskustelu on suosittu? No, mä ajattelin sitä vähän niin, että siinä voisi olla myös semmoinen, että opiskelija on ehkä hakeutunut istumaan sellaisen ihmisen viereen, joka joko on hänen ystävänsä tai ainakin, että jollain tavalla tuntuu mukavalta. Silloin se voi olla vähän turvallisempi. Ja opiskelijan näkökulmasta niin kuin helpompi tavallaan se opettajan antama keskustelutehtävä verrattuna siihen, että opettaja jotenkin oman mielensä mukaan esimerkiksi sekoittaisi ihmiset ryhmiin. Joo, se oli ihan oikein, koska juuri sieltä tätä usein, että ihmiset yleensä hakeutuvat tunne. En tiedä, mitä aistia käytetään, mutta hakeudutaan sellaisten ihmisten lähelle, jotka näyttävät, tuntuvat tutuilta ja turvallisilta, vaikka heitä ei tunneta. Ja vältetään sellaisia ihmisiä, jotka tuntuvat jotenkin turvattomille tai uhkaaville tai pelottaville, eikä mennä heidän lähelleen istumaan. Et siinä on pientä semmoista, jollakin tavalla meidän tietysti joskus erehdyttää, mutta meillä on niin kuin taipumus hakeutua itsemme kaltaisten seuraan tai sellaisen sen tyyppisen. Et sen tähden se vierustoverikeskustelu juuri näistä syistä on, että se on helppo järjestää ja yleensä ne, jotka istuu vierekkäin, niin ne viihtyy vierekkäin. Olisiko jotain muuta vielä tulisi mieleen? No siinä niin kuin kaikki saa puhua, niin. että se on kaikista niin kuin aktivoivin tapa, koska siinä kuuntelee ja puhuu, mutta molemmat yleensä saa puheenvuoron. Nyt jo neljän hengen ryhmässä niin voi käydä niin, että kaikki ei ehdi sanoa. Joo. Eli siinäkin huomataan se, että se on niin kuin neljä tai kolme, niin kolmas pyöräkin voi olla sellainen, että se saattaa olla, että hän ei pääse niin paljon osallistumaan. Mutta neljän hengen tai viiden hengen ryhmässä alkaa vähenemään se mahdollisuus osallistua. Eli se, että kun haluaa, että kaikki tuntee, että he saavat sanoa, he saavat käsitellä niitä asioitansa, niin silloin on niin kuin hyvä. No sitten niitä pareja voi niin kuin sen keskustelun, niitä voi tehdä, niitä esittelee ongelman, kysymyksen käsittelemään. Sitten voi etukäteen niin kuin esimerkiksi jo niin kuin sanoa, että parikeskustelussa tullaan niin kuin vertaamaan toisten ratkaisuja, niin kannattaa vähän valmentaa, että siitä on ihan yllätyksenä. Et jotkut tehtävät, parikeskustelutehtävät on niin kuin aika mielenkiintoisia, että mä olin itse 90-luvulla semmoisella henkilöstökurssilla ja sitten piti kirjoittaa niin kuin oma oppimisfilosofia, opetusfilosofia. Ja sitten sanottiin yhtäkkiä, että verratkaa keskenänne opetusfilosofia, jonka kirjoittaa, se tuntuu musta aika niin kuin hurjalle, että nyt sitä aletaan lukea toisen opetusfilosofian. Mä ajattelin, että tämä kuuluu siihen tähän koulutukseen, mutta mä olisin ehkä kaivannut siihen, jos etukäteen tiennyt, että tämä menee niin kuin, että nyt me tehdään parettaan, sitten verrataan näitä, että me oltiin kirjoitettu. Et silloin, niin kuin, mutta siinä oli, toisaalta se oli hirveän hyvä, koska sitten kun me luettiin toistemme niitä opetusfilosofiaa alku niitä ja sitten keskusteltiin, niin se tuli hyvin hyvät keskustelut. Mutta se tehtävän anto oli hiukkasen pelottava. Eli siinä voi, niin kuin, parit voi niin kuin, pyytää myöskin tällaisia, että ne niin vertailee ja keskustelee jostakin tietystä asiasta, vertailee omien. Esimerkiksi kumpikin on tehnyt jonkun ratkaisun, on ongelma, opettaja on tehnyt ongelman tehtävän ja siihen kumpikin on tullut, sit opiskelijat vertaa keskenään niitä ratkaisuja ja sitten vasta katsotaan, mikä on se malliratkaisu, jolloin siinä niin kuin selviää ehkä asioita. Ja sitten näihin vierustoverikeskusteluihin yleensä kaikkiin näihin on laitan aina, että kokoa niitä. Että joskus niitä voi jättää sinne ja kaikkia keskusteluja ei voi. Ja tekniikka auttaa, että saa niin kuin näkyville niitä. Mutta sitten toisena usein on myöskin hyvä niin kuin varata se aika, että niitä kootaan. No sitten porinaryhmät ovat ehkä aika samoista syistä.
että niissä vaan niin kun laitetaan vähän useampi opiskelija keskenään keskustelemaan. Ja silloin se aihe saattaa olla sellainen, että siihen on niin kun ehkä hyvä saada useampia näkökulmia. Eli sitten se porinaryhmän käyttö, mä käytän sen myöskin sen tähden, että siellä sitten saattaa tulla, että, se, että opiskelijat tuottaa useampia eri näkökulmia siihen aiheeseen. Sen tähden 3-5 opiskelijaa keskustelee. Ja nyt niiden aikataulutuksessa on taas sitä pari keskustelua, koska siinä on vain 2 keskustelemassa, niin siinä voi antaa vähemmän aikaa. Ja sitten, eli te voitte niin kuin laskea, kuinka kauan johonkin ryhmätyöhön tai keskusteluun. Niitä voi lähteä rakentamaan sen mukaan, että kuinka monta ihmistä on keskustelemassa keskenään, jotta he ehtii. Ja niihin voi myöskin niin kuin tehdä tämmöisiä aikataulutuksia, että sitä voi toimia sitten kellokallena. No sitten tämä ryhmät voi jatkuu siitä, että tuolla on kumuloituvat, ensin on pari keskustelua, sitten ne 2 paria laitetaan yhteen ja sitten ne alkaa kertaamaan keskenään, mistä me keskusteltiin, ja sitten taas 4. Ja tuo kumuloituva ryhmä voi mennä niin, että lopulta koko piiri keskustelee. Eli koko ajan se jatkuu. No silloinhan te ymmärrät, että tällainen kumuloituva keskustelu kestää hyvin kauan ennen kuin se kaikki on sitten tullut. Ja siinä ikään kuin se keskustelu pitäisi rytmittää niin, että siihen tulee sitten jotain uutta tai jotenkin se rakentuu. Ettei se nyt voi olla koko ajan tuoda niitä uusia näkökulmia. Sitä voi ajatella. No sitten voi, tämmöinen väittely on hyvin niin kuin hyvä. Sitä voi niin kuin miettiä sinne, että miten rakentaa sen. Ja siellä voi niin kuin antaa aiheen, josta on, niin kuin se on usein toimittu, että ollaan puolesta ja vastaan. Eli luonto-opetuksen puolesta ja vastaan. Ja te rakennatte väittelyn siitä, että te niin kuin valmistelette sieltä väitteet, mitkä on luento-opetusten edut ja mitkä on niitä haittoja. Ja sitten sen jälkeen toteutetaan se väittely. Ja sitten siihen voidaan laittaa, että esimerkiksi seurantaryhmä, jos on niin paljon, että voi joskus olla hyvä, että siinä on seurantaryhmä, jotka sitten seuraa ja sitten katsoo, mitä siinä tapahtuu. Ja sitten ryhmille pitää antaa aikaa valmistella se kanta, että kuinka suuri se ryhmä on, joka väittelee, että heillä on riittävästi aikaa valmistella sitä. Ja sitä ryhmän kokoakin kannattaa miettiä, että kuinka suuri ryhmä siellä on. Sitten sille väittelylle pitää miettiä sitä sopivaa aikaa, että mikä on sopiva aika sille väittelylle, että se niin kuin kestää, että se kaikki asiat tulee tuotua esiin. Ja sitten vielä, että seurantaryhmät voi antaa sitten palautetta havainnoista, ne voi niin kuin toimia niin kuin koko ajan ja siitä, että mitä asioita siellä väittelyssä nousi esiin. Ja sitten sen jälkeen voidaan jatkaa siitä, että mitkä nämä asiat nyt, että se tavallaan se väittely toi kärjistyminen. Haluatko sanoa? Niin kysyn vaan, että mitäs, jos on vaikka 100 henkeä luennolla, miten sä toteuttaisit tämmöisen väittelyn? Ja toteuttaisitko? Mä en tiedä oikein 100 hengen kohdalla, koska mä en tiedä miten se toimisi, koska se on niin kuin, en ole koskaan kokeillut, mä toimin minun vaan niin kuin tämmöisissä pienissä joukossa. En osaa sanoa, että uskaltaisinko lähteä 100 henkeä tai 50 tuonne puolelle, 50 tuonne puolelle. Että siinä on niin kuin ehkä, ja sitten siinäkin tulee aikamoiset painet, jos ottaa niin kuin osan opiskelijoista väittelijäryhmäksi ja muut sinne seuraajiksi, niin niille väittelijöille tulee aikamoiset painet. Mutta sitten siinä se ryhmä taas tukee, että jos siinä on 10 opiskelijaa väittelemässä ja 10 opiskelijaa toisella puolella väittelemässä vastaan, niin ne 10 tuntee olevasi jo niin kuin joukkue. Niin sit se ei ehkä heistä tullut niin pahalle, kun he ovat kuitenkin siinä. Niin kuin, valmistautuvat ja väittelevät. Sitten siinä menee se valmistautumisvaihe, niin miten ne 80 muuta tekee, juovat kahvia. Eli se on niin aika hankala. Sitten täytyy niin taas miettiä, että mihin se toimii. Et ei se joka paikkaan toimi niin nämä välineet, että miten ne onnistuisi ja toimisi. No sitten voi ajatella, että se on aikamoinen kakofonista silloin, jos niin sen voisi rakentaa, että se riippuu salista. Et jos se voi rakentaa sinne niin eri väittelevät ryhmät ja niille seuraajat. Ja silloin mä antaisin seuraajaryhmille sitten niin kuin tavallaan, että ne väittelyt, se väittely menisi ja sitten ne seuraajat, ja sitten sen jälkeen ne seuraajat raportoisi ja sitten jaettaisi yhdessä se. Siihen menisi jo aika paljon aikaa. Ja sitten taas voisi miettiä, että kannattiko se. Voisiko se asia käsitelty jotenkin muuten. Eli tämmöiset, niin kuin näitä keinoja on, mutta niitä ei voi toteuttaa kaikissa ryhmissä. Tai sitten siellä voi tulla niin kuin kakofonia tai liian kova äänimieska, koska väittely on ainakin sellainen, missä voi tulla aika paljon ääntä, että se tila voi alkaa kaikua. Eli tulee semmoisia ihan toisenlaisia ajatuksia, mitä ei ole ajatellut eikä huomannut. Ja sitten niin kuin oma kokemus ensimmäisestä väittelystä oli lukio-opettajana. Mä opetin uskontoa silloin, koska mä sain sijaisuuden, kun mä olin noita uskontotiedettä opiskellut myöskin. Mä opitin maailman uskontoja tai jotain tällaista, niin sitten kun mä yritin laittaa heidät niin kuin väittelemään kahdesta aiheesta,
niin ne lukioikäiset olivat sitä mieltä, että he eivät voi väitellä, koska jos minä olen tätä mieltä, niin minä voi olla eri mieltä. Että minä voi... se yliopisto-opiskelijat pystyivät niin menemään siihen väittelijän rooliin, mutta huomasin lukioikäisen, että se oli siinä, silloin ainakin oli aika vaikea, ikään kuin, että kuinka minä voin olla tässä väittelemässä, kun olen niin eri mieltä tästä asiasta. Voinko mä kysyä tästä keskustelusta, että onko nykyopiskelijat, niin tykkääkö ne keskustella paljon? Et tuntuu, että silloin kun itse opiskeli 90-luvun puolivälissä näin, niin ei kauheasti keskusteltu luennoilla mitään, eikä ehkä haluttukaan. Niin, onko opiskelijat muuttunut uudet sukupolvet? Minulla on vaikea sanoa, koska opetan yliopiston opettajia, niin olen niin hirveän vähän perusopiskelijoiden kanssa tekemisissä. Että... Matematiikan luennoilla nyt on keskustellut aika vähissä, ei siellä. Se on nyt ehkä aiheenakin semmoinen, mikä ei oikein. Kyllä meillä itse asiassa muutama luennoitse nimenomaan just jopa Porinan ryhmän nimellä järjestää semmoisia luennoja keskellä aina semmoisia merkkiä, niin se on kyllä aika jakautunut se mielipide. Sitä, että jotkut ei niinku tykkää siitä yhtään, on niinku tosi ikävää ja niin olisi ollenkaan joutua tekemään sitä, mutta mä kyllä tykkään niistä, mun mielestä on tosi hyvä tapa, koska mä tunnen oppimani paljon paremmin, kun mä pääsen keskustelemaan asioista ihmisten kanssa, kun mä oon niinku taas siitä sitten kuuntelemaan. Joo. Haluaisin kanssa sanoa, että mä oon opettanut kahta viestinnän taideopiskelijoiden seminaariryhmää. Ja ne on keskustellut erinomaisesti, mutta siinä on ehkä tietysti tämä pääaine vaikuttaa, että heistähän tulee viestinnän ammattilaisia. Mutta minulla on itselleni ollut yllätys se, miten tottumattomia tämän hetken nämä omatkin opiskelijani ovat näihin tällaisiin osallistaviin ja toiminnallisiin ja yhteistoiminnallisiin oppimismenetelmiin. Ja väittelyä mä olisin halunnut tutkijanoseminaareissa toteuttaa, koska minusta se olisi ollut erinomainen harjoitus niin kuin opiskelijalle pohtia sitä argumenttia, jonka hän esittää siinä tutkielmassaan. Mutta mä totesin, että se on erittäin jännittävä ajatus opiskelijalle, että hän niin kuin altistaisi sen oman argumenttinsa tämmöiseen väittelytilanteeseen, että molemmissa seminaareissa, joita mä vedin, niin mä lopulta jätin sen tehtävän pois. Mutta mä toteutin toisessa seminaarissa niin, että mä käytännössä panin heidät niin kuin väittelemään semmoisessa omasta mielestäni turvallisessa paritilanteessa, ja sitten sen tilanteen jälkeen sanoin, että nyt teillä itse asiassa on kokemus akateemisesta väittelytilanteesta, mutta mä en kertonut sitä etukäteen heille, että mä itse viesin sen väittelynä. Ja näin se meni mun mielestä paremmin. Joo. No, nyt mä sanoisin tähän väittelyyn, että mulla on sellainen tuntuma, että tämä on nyt vähän kulttuurinen kysymys myöskin. Ja me suomalaiset ollaan hirveän konsensushakuisia ja meillä on hyvin vaikea niin kuin väitellä tai olla eri mieltä ikään kuin siitä, että se on ikään kuin jotenkin paha. Että sen ne, kyllä opiskelijat on oppineet sen tietyllä tavalla sen myöskin sen, että se... Että eri mieltä oleminen on ikään kuin vaikeaa väitellä, että se taas jossakin niin kuin toisessa kulttuurissa, kulttuurisessa kontekstissa on niin kuin hyvinkin luontevaa, että totta kai asioista ollaan eri mieltä, esitetään eri näkemyksiä ja itse asiassa kuuluukin olla, että ei me voida olla kaikesta samaa mieltä, että se on ihan luontevaa ja se on päinvastoin hyvä, että me niin kuin tuodaan eri argumentteja asian puolesta ja vastaan ja nähdään niin kuin sitä useasta näkökulmasta. Ja näin. Mutta sitten meillä saattaa olla ehkä jotain sellaista, ja mitä nuorempi opiskelijat on, niin sitä vaikeampaa he on. Sitten se on myöskin persoonallisuuskysymys, just kaikki nämä ryhmäkeskustelut ja kaikki nämä tällaiset työskentelyt, niin joillekin se on aina löytyy sieltä, joillekin on ikään kuin mukavia tilanteita ja jotkut kokee aina vähän vaikeina. Mutta sitten nyt riippumatta siihen, että miten nämä edistää oppimista, niin kaikki ryhmätyöt, ryhmätehtävät, ne myöskin pakottaa sosiaalistumaan, pakottaa tulemaan toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Eli siinä mielessä niitä on hyvä käyttää opetuksessa, koska niissä on ehkä joku muu oppimistavoite kuin ihan se tiedollinen oppimistavoite, mikä aina opetuksessa tietysti on. Siellä on myöskin tämä, tämmöinen, että opiskelijalle tulee taitoja toimia ryhmässä, koska hän sitten kun hän menee työelämään, niin siellä työelämässäkin hänen täytyy pystyä tulemaan toimeen erilaisten ihmisten kanssa erilaisissa ryhmissä.
että vaikka nyt siellä luennolla hakeudutaan sen mukavan parin viereen, niin sitten kuitenkin käytännössä me joudutaan toimimaan hyvinkin niin kuin erilaisten ihmisten kanssa ja tulemaan toimeen. Mm-hmm. Niin erilaiset ryhmätehtävät ovat juuri siitä. Ja sitten on ihan hyvä roolittaa ja tehdä erilaisia ryhmätehtäviä, joissa roolitetaan. No. Ehkä kommentoin vielä tuohon, että avoimen opiskelijoille ei voi argumentoida tuolla lailla, koska he ovat työelämässä. Ja se kokemus, mikä minulla on, tai kun olen tutkinutkin avoimen opiskelijoita, niin he ovat hyvin niin kuin tarkkoja siitä omasta ajastaan, että he ei tule löpisemään niin kuin mitä tahansa. Ja siinä mielessä niin kuin se pitää perustella just sit niin kuin oppimisen kannalta, että toki tietenkin sitten jotenkin mä ajattelin, että se sosiaalisuus, että oppii keskustelemaan tästä aiheesta, niin kuin se on ehkä se, mitä avoimen opiskelijat niille voisi sanoa, että sitten kun menette työelämään. Että no, en mä sano sitä, että sitten sanotaan myöskään näille opiskelijoille, perusopiskelijoille, mutta se on usein saattaa olla niin kuin ikään kuin sellainen sivutuote siellä, jota niin kuin ei tule ajatelleeksi, mutta sitä voi joskus ehkä kirjoittaa eikä itsellensä auki, että se on myöskin yksi tavoite tällä. Että te opitte tulemaan toimeen erilaisissa ryhmissä. Silloin se kannattaa avata opiskelijoille myöskin, että miksi täällä luennolla on erilaisia. Että toki tämä oli hyvä, että oppii niin kuin keskustelemaan siitä tietystä aiheesta ja esittämään niin kuin argumentteja puolesta vastaan ja kyseenalaistamaan, tulemaan kriittiseksi ja monia muita asioita, jotka on mahdollisia siinä vuorovaikutuksessa. Ja sitten, että kun on ryhmässä työskennellä, niin silloin tulee aina useampia näkökulmia näkyville. Ja sitten pystyy niin kuin vertailemaan omia ajatuksia toisten ajatuksiin. Ja se taas herättää uusia ajatuksia itsessä. Ja sitten kun se ryhmä keskustelee, niin sitten ryhmä tuottaa sellaisia ajatuksia, mitä ei olisi ilman sitä ryhmäkeskustelua syntynyt. Eli tässä on niin kuin varmasti paljon muitakin aktivoivia tapoja, mitä tehdään. Mutta tässä tuli ehkä muutamia perus tämmöisiä, mitä voi sitten kannattaa tehdä, mitkä on kohtuullisen niin kuin helppo sijoitella sinne erilaisiin niin kuin luentoihin. Että nyt mä en laittanut tänne ollenkaan sellaisia, että sitten tehdään siellä, kirjoitetaan luentopäiväkirjaa tai oppimispäiväkirjaa, tai kun on musta niin kuin ikään kuin sitä kurssin ja luennon ulkopuolisia, että menee siitä eteenpäin. Että mä ajattelin nyt vain niin kuin sellaisia tehtäviä, jotka sillä yksittäisellä luennolla on mahdollista toteuttaa. Ja kun niitä otetaan käyttöön, niin niissä jokaisessa kannattaa aina etukäteen miettiä se aika ja laskea se aika, että kuinka paljon niihin tehtäviin menee aikaa. Ja miettiä, ehkä sen tähden minulla se yksi kolmas aikataulukalvo oli sellainen, että miettiä, mikä se oppimistavoite on sille tehtävälle. Että sille tehtävälläkin, mitä oppimistavoitetta, miten se vastaa siinä joko sen kurssin kokonaisuudessa tai sitten sen luennon kokonaisuudessa, mihin oppimistavoitteeseen se tehtävä vastaa siinä, että mitä se auttaa tai edistää. Kun sen avaa ja selkeyttää itselleen, niin ehkä tietää, että miksi mä käytän nyt juuri tätä tehtävää. Että se ei ole vaan nyt joku täyte tai se ei ole vaan nyt se, että ne saadaan taas heräämään sieltä. Et siihen heräämiseen voidaan käyttää semmoista, että kun on tukkaus letillä täällä ja sitten täältä olisi nauha ja sitten opettaja voisi nykiä sieltä nauhasta aina, niin se tuttuisi täällä näin pieni nykäsy tuolla letissä. Kun jokaisen letti olisi kiinnitetty tuonne kattoon ja sitten opettaja voisi aina nykästä, kun näkee, että joku nukkuu, niin se olisi yksi tapa herätellä. Joku tämän tyyppinen on Intiassa tai Kiinassa ollut joskus käytössä. Okay. Sen takia oli pitkät tukat ja pitkät letit. Niistä pystyy nykäsemään hereille. Mutta näin. No sitten luento-opetuksen, kun sitä on, niin palautteet on tärkeitä. Mulla on aina yleensä ajatteluna sillä, että luennon omaa luento-opetustansa voi kehittää vain sillä, että ottaa palautetta itsellensä siitä opetuksesta, erilaisia palautteita. Nyt en ole liittänyt tähän, mitä mulla on olemassa myöskin mallilomakkeita tai sellaisia. Mutta yleensä voi käyttää, niin kuin opiskelija pyytää palautetta. Mutta opiskelijapalautteen kohdalla on nykyään se ongelma, että opiskelijat joutuvat antamaan palautetta kurssista web-oodiin, mutta mä en tiedä, miten teillä avoimessa on web-oodiin. Sitten meillä tulee niin kuin Learn, tämä palautesysteemi. Sitten meillä on tämä kandipalautejärjestelmä, joka koko kansan, koko Suomen kaikkia opiskelijoita pyydetään tätä kandivaiheen palautetta. Että opiskelijat pyydetään palautetta niin valtavan paljon nykyään. Että mä luulen, että siinä on aikamoista väsymystä. Avoimessa, sanon lyhyesti, niin avoimessa on meidän, toivotaan, että jokaisessa kurssilta kerätään palautetta ja Moodlessa, jos teillä on Moodle-alusta käytössä, niin se on siellä niin kuin valmiina se meidän palautelomake. Mutta sitten jos ei ole Moodlea,
niin, tota, niin sitten mä näytän sen kohta tuosta netistä sen palautelomakkeen pohjan, että sen saa meiltä sitten, voi paperisena tehdä tai sitten voi ihan erillisenä e-lomakkeena, mutta se Moodlessa oleva, niin se on sähköinen lomake. Toivotaan, että kerättäisiin, mutta ongelma on, että näihin sähköisiin lomakkeisiin ei opiskelijat vastaa. Että jos te oikeasti olette aloittelevia opettajia, jotka haluatte palautetta ja kehittyä opettamisessa, niin kannattaa paperisena kerätä. Ja sitten joo, toivotaan, että... itse suosittelen tässä, että jos kerää niin palautetta esimerkiksi, niin... Olisi muutamia kysymyksiä, joita voisi käyttää. En pyydä, yleensä en suosittele ruusuja ja risuja palautetta, koska se on hyvin sellainen. Mutta mitä opit tai mikä jää askarruttamaan, mistä olisit halunnut tietää lisää? Tai mistä, se kysymys, mitä et oppinut tai mikä oli sellainen, että se suuntautuisi siihen. Ja sitten jos kerää tällaisen palautteen tuollaisella tyhjällä A4:llä, ja sitten lukee sen, niin silloin se auttaa hyvin paljon niin kuin huomaamaan, että mitä asioita ne opiskelijat oikeasti olikin poimineet sieltä. Sen esimerkiksi noin muistinpano minuuttipaperista voisi käyttää tämmöisiä, voisi ajatella sieltä, mutta tämän tyyppisellä palautteella saa aika hyvän käsityksen siitä, että mikä oli nyt sellainen, mikä siellä meni perille. Mutta sitten, että jaksaa kirjoittaa sinne, mutta muutamalla kysymyksellä kerätty avoin palaute on aika hyvä silloin, kun on näin. Sitten oppimispäiväkirja tai luentopäiväkirja ja niiden lukeminen auttaa hyvin paljon niin kuin näkemään. Että. Ja tietysti opiskelijapalautteessa on se opiskelijoiden tentti tai sitten kun lukee ne tenttivastaukset, niin se valaisee hyvin paljon sitten, että mitä sieltä oikeasti jää, jos olettaen, että ne tenttikysymykset on sitten ihan hyvin rakennettu. No sitten sellainen, että omien muistiinpanojen tekeminen, eli oma arvio, miten se luento onnistuu. Kun luennon jälkeen, kun on aikaa, niin kirjoittaisi vähän sen niin kuin hyvin nopeasti semmoisen ensivaikutelman, että miltä minusta tuntui, että se luento meni, miltä minusta tuntui, että ne kuuntelijat, kuunteliko ne sitten, minkälaisia kysymyksiä tuli, mikä tuntui hankalalle, mikä tuntui hyvälle. Ihan semmoinen vapaa, nopea muistiinpano itselle, että mitä kaikkia asioita siinä tapahtui, miltä se tuntui. Ja sitten näitä omia muistiinpanoja, jos luennoi esimerkiksi luentosarja, niin kirjoittaa joka luennon jälkeen niitä. Ja sitten kun on kerännyt mitä sen koko ajan, niin sitten sen jälkeen lukee ne lopulta, katsoo ja analysoi. Ja sieltä saattaa tunnistaa, että itseä askarruttaa jatkuvasti jotkut tietyt asiat, tai huomaa aina vähän epävarmuutta tietyissä kohdissa, tai huomaa, että onnistumisen elämyksiä aina tietyissä asioissa alkaa tunnistaa omia vahvuuksiensa ja niitä alueita, joissa voisi kehittyä. Eli oppii tuntemaan itseä paremmin. Eli sellaisilla muistiinpanoilla voi. Näitä voi tehdä joko heti luennon jälkeen, se on parasta, mutta toki sitten niin kuin sopivasti myöhemmin illalla tai sitten viimeistään sitten vähän seuraavana päivänä tai miten itselle parhaiten aikaa löytyy. No kollegapalautteet on hirveän hyviä, jos ehkä ei vihamielinen kollega, mutta ystävällismielinen kollega tulisi paikalle, ettei nyt se pahin kilpailija kuitenkaan. Mutta ystävä tai kollega tulisi paikalle ja antaisi palautetta, koska opiskelijapalautteessa opiskelijat kokee sinut eri tavalla, mutta sitten esimerkiksi kollega, kun opettaa samaa aihetta, niin saattaakin antaa sinulle palautetta siitä sisällöstä, että miten sä olit rakentanut sen ja missä järjestyksessä olet käsitellyt nämä asiat ja sä saat palautetta, et vain esiintymisestäsi ja siitä puheestasi ja muusta, vaan sä saat siitä substanssista palautetta ja se on usein hirveän hyödyllistä ja auttaa kehittämään omaa opetustaan. No sitten tämä videointi, nauhoittaminen, äänitteet ja sitten niiden katselu ja kuuntelu ja toivominen, että pysyy hereillä, kun kuuntelee omaa. Ja niitä ei 5 minuuttia jaksaa katsoa itseänsä, mutta sitä alkaa jo puuduttaa. Siinä on kumma vaikutus, että se on niin kuin aika rankkaa. Että näin. Eli tällaisia asioita, että jotta sitä luentoa sitten voi kehittää, niin tässä olisi muutamia asioita. No sitten tietysti erilaiset, että jos haluaa luentoa kehittää, niin lukee pedagogista kirjallisuutta, missä on tietoa lisää, että miten rakentaa hyviä luentoja. Ja seurailee itse aktiivisesti, kun huomaa, että
eri luentoja, että miten joku pitää ja ottaa sieltä vähän niin kuin muistit, että toi olikin aika hyvä tapa tehdä tämä ja näin tämä onnistui. Ja silleen kerää itselle vähitellen sellaista pankkia, tietopankkia, että missä on niin kuin asiat siitä, että tietää, osaa aina rakentaa luentonsa aina paremmin ja paremmin. Mulla oli tässä nämä, mutta nyt oli sitten vielä sellainen, että miten te soveltaisitte, mitkä näistä asioista olisi nyt teistä sellaisia, jotka te voisitte ajatella omassa opetuksessa, mitkä niin kuin luento-opetuksen, mitkä asiat te näkisitte nyt omaan opetukseen haluaisitte niin kuin viedä? No ainakin se, että sinne kurssille on valmis materiaali, johon mä en menossa luennoimaan, mutta mä just mietin, että se ei itse sisällä mitään pahemmin tämmöisiä mitään luetuvia tehtäviä. Mä aloin just tässä miettimään kaikkia mahdollisia, mitä ne voisi olla. Ja mulla on sinne saa sitä hyviä. Joo. Niin, että sä huomasit sinne pois niitä ideoita. Sitten siitä kannattaa ottaa, että ottaa yhdelle luentolle ensin tee vaikka vain yhden aktivoivan tehtävän. Tai sille, että ei nyt laita sinne, että sitten katso, että miten se toimii. Että niitä aktivoivia tehtäviä, kun alkaa käyttämään, niin niitä kannattaa harjoitella, että ottaa niin kuin vähän kerrassaan käyttöön. Tässä muita asioita. Luennon aloittavat tehtävät tässä mulle itselle kiinnostavinta. Antia, koska kotimaisen kirjallisuuden opiskelijat tyypillisesti tuntuu olevan sellaisia, että jos ne jakaa ryhmiin, niin kyllä keskustelee ryhmissä jo aktivoituja herää siinä, mutta jos kysyy muuten esittää kysymyksiä tunnilla, niin kukaan ei vastaa mitään, tai sitten toisaalta kukaan ei uskalla myöskään itsenäisesti kysyä juuri mitään, että just mietin tuossa koko ajan, että minkälaisia aloitustehtäviä voisi olla niin, että saisi sen porukan jotenkin herätettyä mukaan luennon aluksi, että sitten voisi olla aika helpompi saada myös sitä vuorovaikutuksellisuutta sinne luennon eri vaiheisiinkin. Ja siihen niin aloitustehtäviin niihin usein voi niin kuin liittää ehkä esimerkiksi semmoisen taustatuksen, videoklipin tai jonkun tämmöisen, tai sitten niin kuin mä käytin tässä huomassa tämmöistä pikkasen humoristista aloitusta tuomalla niin kuin luento-opetuksesta hiukan semmoisia hauskoja asioita esille, jotka tein nauru, että siinä ei ollut tänne syntynyt lämmin ilmapiiri siitä, että koska se oli niin kuin, eli se oli ihan luennon aloitukseen miettii sellaisia tehtäviä, jotka niin kuin laukaisee ja lähtee virittämään ajatuksia, niin se auttaa hyvin nopeasti. Ihmiset niin kuin innostuu, kun he pääsevät siihen mukaan. He huomaa, että tässä on jotain kiinnostavaa. Tästä humoristisuudesta. Niin. Mä pidin elämäni ensimmäisen AC-luennon, joka on siis tämmöinen, että tietokoneen avulla. Mä istuin tietokoneella ja siellä oli 25 opiskelijaa kuuntelemassa opiskelumotivaatiosta. Ja sitten tietenkin kauheat vaatimukset, että se pitää olla pedagogisesti niin täydellinen ja näin. Ja ideoin niitä. Ja mulla oli sitten semmoinen, että mä kysyin, oli muutamia alkukysymyksiä, mutta sitten oli, että jos sun pitäisi kuvailla omaa opiskelua itseäsi opiskelijana, niin mikä eläin olisit? Mä ajattelin, että no onpahan se liian naivi. Mutta sitten vähän aikaa siellä hiljaa, sitten sieltä alkoi ne chattasi, siis se oli se vuorovaikutus, ne chattasi. Ne oli niin hauskoja, kun yksi olisi koira, että yksi on koira. Sitten tuli semmoista koira ja orava ja laiskiainen. Ja sitten laitoin vähän, kyselin sitten, tai miksi. Ja sitten no koira on semmoinen, että osaa niin innostua ja sitten osaa relata. Ja siitä tuli semmoinen aika hauska, että mä saatoin sen koko luennon ajan sitten, että, niin, että oravalle olisi sitten hyvä tämmöinen idea ja koiralle. Siitä tuli, niin kuin, en mä ollut sitä suunnitellutkaan, mutta siitä tuli niin kuin, tavallaan semmoinen vähän yhteinen juttu. Mutta en tiedä, miten se sitten tuollaisessa luentotilanteessa. Ja musta ainakin nuoret opiskelijat helposti vähän semmoisia, että ne ei lähde niin kuin leikkiin. Niin. Vanhemmat ehkä vähän enemmänkin lähtee. Nuoret on vähän niin kuin, että tämä on nyt yliopisto ja täällä on tärkeää ja asiallista. Joo. Eli nämä voi olla ehkä sellaisia kuin Engströmillä on niin tämmöisen tiedollisen ristiriidan herättäminen, voisi tuossa alun aktivoinnissa olla myöskin semmoinen, että tavallaan osoittaa siellä alussa oleva, niin tavallaan siellä tehtävällä osoittaa, että he huomaa, että heiltä puuttuu tietoa tästä aiheesta. Se riippuu niin tavallaan, että he herää huomaamaan opiskelijat, että tämä onkin, tästä ei olekaan ihan varmaa tietoa, itsellä ei ole oikeastaan mitään, tai tästä täytyy sitten tietää, että se motivointi, että se on niin tärkeää siihen alkuun myöskin. Miettiä, että tunnistaa sieltä. Se on, sitten se vaatii vain sen oman aiheen, sen asiantuntemuksen, ja se vaatii, että opiskelijat tuntee ne opiskelijat ja tietää, että osaa sen niin kuin tehtävän suunnitella oikealla vaikeustasolla. Mm.
että se tiedollinen ristiriita ei herää, jos se tehtävä on liian helppo. Mm-hmm. Että se, jos ne opiskelijat tietääkin. Sen tähden mä puhun siitä alkukokeesta tai alkutestistä tai sellaisesta, että tietäisi suurin piirtein, millä tasolla se heidän tietämisensä on. Että jos sitä ajattelee seuraavaksi tehtäväksi jotain tiedollisen ristiriidan herättämistä, jotenkin niin kuin näin, niin sitten se täytyy osata niin kuin laittaa oikealle tasolle. Ja sitten tosiaan se, että kannattaa sitä opetusta suunnitelmallisesti rytmittää. Tämä silmällä pitäen. Ja sitten myöskin se, että miten olisi tosiaan hienoa, jos uskaltaisi niin kun katkaista sitä omaa puhetta, paitsi näillä aktivoivilla ja toiminnallisilla tehtävillä, niin myöskin semmoisilla hiljaisilla hetkillä, niin kuin nämä pienet kirjoitustehtävät tai pienet lepohetket. Se itsestä tuntuu, että se muistiinpano minuutti täältä luennojen näkökulmasta tuntuu todella pitkälle. Ja opiskelijoista se tuntuu hyvin lyhyelle. Itse tuntuu, että pitäisi täyttää se omalla äänellänsä tämä tila koko ajan. Mutta se on ihan hyvin mahdollista vaieta aina välillä. Koska vaikka nyt puhun koko ajan, niin se oma vaikeneminen mahdollistaa toisille heidän omien ajatustensa kuulemisen. Koska kun mä täytän puheellani tilan, niin se teillä ei ole aikaa kuunnella omia ajatuksia. Ja kun mä hiljenen, niin teille tulee aikaa kuunnella omat ajatuksenne. Ja joskus mä oon, tai useinkin huomannut, että kun muistaa pitää sen tauon, niin silloin myös tulee keskustelua. Että tavallaan tietenkin joskus on, että se on sit piinallista hiljaisuutta, mutta että usein jos vähän aikaa, vähän pidempään kuin mikä on se ihan vaan, että hengittää sisään ja ulos, niin pitää taukoa. Ja sitten joskus mä ihan sanonkin sen, että mä pidän tietoisesti taukoa, että teillä on myös niin kuin mahdollisuus ajatella ja sitten kysyä. Koska useinhan se tauko on niin lyhyt, ehti just ajatella, mutta ei ehdi muotoilla sitä kysymystä. Eli taukojen rakentaminen. Se tauko tulee muuten aika hyvin niin kuin tälläkin, kun mä juon. Niin. Tulee lyhyeksi aikaa hiljaisuus. Eli näette niin kuin tämän äänen vaihtelu, siis siinä, että on hiljasta välillä ja sitten välillä on puheen täyttämä tila taas hiljasta. Niin siihen tulee myöskin rytmiä. Niin sitä paitsi on omalle äänelle. Ihan hyväksi. Saa olla välillä vähän hiljaa.